Tarinatalli. No niin, mennään sitten. Oikein mainioita perjantaita kaikille ja tämä on taas lepakkovuoro. Ja ei muuta kuin NHL:ssä tapahtuu ja tullaan teille höpisemään noin tunnin verran ajankohtaisista aiheista ja vähemmän ajankohtaisista aiheista. Meillä on nimittäin tänään erikoisjakso. Me ollaan Villen kanssa tehty top 3 parhaat ja huonoimmat rebuildit NHL:ssä. Ja ei taas kerran ei olla nähty toistemme vastauksia, niin lähdetään katsoa, kuinka paljon vastakkaisasettelua saadaan Villen kanssa. Mutta tervetuloa oikein paljon, Ville Hako. Hei taas ja kiitos. Hei taas ja kiitos. Ja sitten täällä on Timo Tuomari. Kiitos ja hei. Mutta ennen kuin mennään katsoa, minkälaisia top 3 me ollaan saatu tehtyä tonne rebuildi-puolelle, niin onko mitään palautteita? Kyllähän niitä taas on tullut, että on vähän politiikkaa ja vähän lätkääkin, mutta se on hyvä. Monipuolinen palaute on hyvä. Joo. Hit me baby one more time. Tällainen tuli Spotifyssa, että kannattaa lukea muitakin uutisia kuin USA:n demokraattipuoleen uutisia. Suomessa tämä on hankalaa, kun kaikki lehdistö kirjoittaa 100% niiden totuuden. Arttu Viskari, mitä kommenttia? Ei mennä sinne. Ei mennä todellakaan sinne. Tämä on jääkiekkopodi. Tämä on jääkiekkopodi ja toi on semmoinen, jos on semmoinen toi miinakenttä, missä ne miinat näkyy. No niin. Ei mennä sinne. Joo, sitten tuli YouTuben puolella, että Floridan Panthereilla on nyt 2 Ekbladia, kun Indiana Jonesin veljenpoika liittyi joukkueeseen ja Barkov saa tehdä 2 kertaa enemmän töitä puolustuspäässä, kun pitää siivota 2 pakkiprinsessan sotkut. Indiana Jones, mikä velipoika? Seth Jones. Viittaa varmaan Seth Jonesiin. Aivan. No joo, tuossa itse asiassa toi hyvä palaute, koska siis mä allekirjoitan kyllä Ekbladin pinchailun. Pinchailu tarkoittaa siis sitä, että pakki niin sanotusti lähtee nostamaan tilanteeseen omalta tontiltaan pois. On se sitten hyökkäyspäässä tai sitten hyökkäykseen, kun lähdetään osallistumaan, niin sanotusti, että jonkun pitää paikata. Ekblad tekee sitä tosi paljon, eli se pintsaa paljon tilanteisiin, ja Floridalla on se tiedossa, että ne myöskin paikkaa Ekbladia tosi paljon. Mutta Seth Jonesista mä en kyllä tunnista tuota pintsailuhommaa, vai mitä Ville on mieltä? Ei ehkä niinkään, mutta kyllähän se on kanssa, niin ei välttämättä aina yhtä. Tilanteita tulee monesti omaan päähän sitten, kun lähdetään rohkeasti tekemään. Mä uskallan silti sanoa, että toi Jones tulee onnistumaan tuolla Floridassa ja sen ei tarvitse Barkovin niin mahdottomasti välttämättä lähteä paikkaamaan sitä. Niin ja muistatko silloin, kun Ekblad pelasi ensimmäisiä kausia NHL:ssä, niin olisiko ollut niin, että ensimmäinen kausi oli aika huikea ja sitten sen jälkeen tuli semmoinen slumppi Ekbladilla, että se ruvettiin jo vähän niin kuin miettimään, että onko tämä niin sanotusti vörtti tämä kaveri. Joo, jossain kohtaa, kun se oli sen ison diilin tehnyt, niin sitten tuli jo isompi slumpi, sillä lailla taisi olla jonkinnäköistä loukkaantumishuoltakin jossain kohtaa, että ei varmaan ole 100% kunnossa, mutta sehän on löytänyt uudestaan sitten semmoisen kovemman tason sieltä, mitä se jossain kohti sitten oli, että mietittiin paljon sitä, että oliko sen rahan arvoinen. Joo, ja siis sehän kertoo siitä, että Floridan oma pelihän oli silloin aika kesken ja joukkueen rakennus oli aika kesken. Eli kun Ekblad pelasi sitä omaa Ekblad-tyyliään, niin Florida ei ollut läheskään noin kova joukkue, mitä se on tänä päivänä. Ja nyt kun kaikki tietää, miten Ekblad pelaa, niin se on pystytty kääntämään voitoksi. Okei, jos Seth Jones tulee tekemään virheitä, mä luulen, että Florida tulee oppimaan, miten Seth Jones pelaa, ja sitä kautta ne virheet pystytään niin kuin minimoimaan, tuhot pystytään minimoimaan, ja sitä kautta niitä hyviä puolia taas pystytään käyttämään Seth Jonesin kanssa. Mutta hyvä palaute. Ja olihan se Ekblad tosi hyvä silloin esimerkiksi viime kaudella ja sitä edelliselläkin, kun menivät sitten finaaliin, niin onhan se ollut ihan avainhahmo siinä pakistossa. Ja mä uskon, että toi Jones tulee ottamaan nyt, varsinkin kun se diili on sitten Floridalle tosi hyvä, että se on seuraavat, oliko 5 kautta, niin sen 7 miljoonaa syö sitä käppiä, että Chicago maksaa osan palkasta, niin se on tosi hyvä pakki tohon rahaan. Joo, ja siis mun mielestä Ekbladin heikkous on silloin, kun se menee hyökkäyspäätyyn, eli päätypeliin.
se ei ole niin hyvä hyökkäyspäässä tavallaan siinä karvauspuuhassa. Et esimerkiksi se tosi usein tekee sitä, että kun pelataan syvään, niin Ekblad saattaa olla ekana siellä. Ja se ei ole se kaikista voittavin pelaaja niissä kulmapeleissä, mikä tarkoittaa sitä, että joku muu joutuu puolustamaan kuin Ekblad, mikä on tavallaan hänen ykkösjuttunsa. Niin toi on ehkä semmoinen, mitä niin kuin ainoa huono puoli, mutta ei, tämä on tämmöinen pelillinen juttu, mitä meidän ehkä turha lähtee liikaa availemaan, mutta en mä tiedä. Mä tykkään Seth Jonesista Floridan paidassa. Joo, mä tykkään kanssa. On tosi kiva nähdä sitten pitkässä juoksussa, että miten sitten vielä istuu se, että se otanta on vielä aika lyhkäinen. Mutta. Ja katsotaan, onko meille mahtunut kummallekaan tänään top 3 rebuild-joukkueisiin, joko huono tai hyvät tai huonot rebuildin, niin onko meillä Florida, mennään siihen myöhemmin. Mitäs muuta? Joo, sitten oli, että oli kiva nähdä, kun White Cloud koulutti Kniisia ensimmäisestä aloituksesta lähtien. Niin oliko siellä joku tappelu ollut vai mikä siellä oli? Joo, se lähti saman tien siitä heti aloituksesta, niin siinä ei varmaan ehtinyt 3 sekuntia kello vanhentua, niin Knice otti tuon White Cloudin kanssa siinä saman tien. Ja nyt mä en ihan tarkkaan muista, että olisiko se ollut, että se liittyy johonkin edellisen pelin tapahtumiin, että siellä oli vähän käyty taklaamassa tai muuta, niin musta siinä oli jonkinnäköinen tavallaan kuittivihko kädessä tultiin sitä hommaa hakemaan, mutta nyt mä en muista, että mihin se liittyy. No Matthew Knice mä muistan, että se on tapellut kerran aikaisemmin. Se oli se, kun se samassa tilanteessa tappeli useampi tyyppi. Joo, niin no, se liittyy johonkin taklaukseen. Että siinä voi hyvin olla. Knice, White Cloud kävi sen hakemassa siitä. No, ottiko Knice patat? Kyllä se vähän siitä sai. Okei. No mä en näe Knicea ehkä minä kovana tappelijana NHL:ssä, mutta joo, sehän on mukavaa, jos joku tykkää, kun joku saa selkeä. Joo, sitten jatkojassa on tällaista kommentoitu. Lemieux-käyttäjä on kommentoinut, että muuten hyvä podcast, mutta Viskarin äänestä harmittavan usein huomaa, että on pikkukalja päissään. Joo, no sitten heti tullut kuitti Kuerlinkka-käyttäjältä, että ei käytä alkoholia nykyisin enää ollenkaan. Mitä mä voin tuohon sanoa? Siis, tää on hyvä peli ja me tykätään jääkiekosta. Ei, mutta siis hyvä palaute. Ja toi pitää paikkansa toi, mitä sinne on kuitattu. Mä en ole siis useampaan vuoteen enää juonut alkoholia, mutta enkä kyllä nyt käytä mitään muitakaan aineita tässä meidän podcastissa. Että, ehkä mulla on vähän luontaisesti semmoinen humalainen ääni. En tiedä. Sä oot syntymähumalassa. Niin, mä oon syntymähumalassa, mutta se pakko tuohon alkoholin niin käyttöön sen verran niin kommentoida, että kyllä siinä aika pitkään meni sen lopettamisen jälkeen, että löytyi jonkun näköinen semmoinen elämäilo esimerkiksi tehdä vaikka tämmöistä podcastia. Niin se voi olla, että mun ääni kuulostaa humalaiselta sen takia, että mä oon innoissani. Mitä muuta? Joo, sitten on vielä tullut kommenttia tuohon jo viime jaksossa käsiteltyyn meidän teemabiisiin, että voi jumalauta tuo jonkun kuulijan kommentti, että tunnari kuulostaa kuin siinä sanottaisiin lepakko huora. En todellakaan kuule siinä enää mitään muuta. Very sorry. Tämä on klassikkomateriaaliksi menossa pikkuhiljaa. No joo, kyllä siinä sanotaan lepakkovuoro siinä tunnarissa, mutta pakko kyllä myöntää, että ainakin itse kuulin tämän. Mutta niinhän se toimii aina näin. Kyllä mä sen sain kanssa sieltä. Sun tulkinta oli varmaan tarkoituksella semmoista vähän häilyvää. Se oli niin känninen, niin se kuulosti lepakkohuoralta. Niin. Hunajainen ääni, humalainen. Kyllä. Joo, hunajainen, humalainen. Just näin. Siinä oli kommentit. Hei. Mulla oli kans yksi vielä, J. Sievelä laittoi yksäriä, että Blue Skyta kannattaa kokeilla niin kuin Twitterin tai Xn sijasta, mutta mulle ei sano mitään. Onko sulle Blue Sky? Mä en tiedä, onko sulle tuttu millään lailla. Ei ole millään tavalla tuttu. Kyllä mä oon muutenkin siis, täytyy sanoa, että mä oon niin tippunut kyydistä noissa kaikissa jutuissa siis. Mä en esimerkiksi ole omistanut henkilökohtaista tietokonetta 20 vuoteen. No. Eli mä oon täysin kännykällä niin kuin liikun ja NHL.com on aika usein se, mihin mä meen, tai sitten Puckpedia tai joku muu, kun Cap-Friendlyä ei enää löydy, että mä oon silleen tippunut kyydissä, sen takia myöskin toi X on mulle aika tärkeä, koska se löytyy mun äpeistä. Mutta kyllä sen huomasi myös tuosta Deadlinella, kun sitä liveä tehtiin. Kiitos vaan kaikille, ketkä oli siellä mukana. Oli siisti, mukava lähetys. Mutta kyllähän sen siinäkin huomasi, että kuinka ylivoimainen se oli siihen tiedonsaantiin. Siellä joku kysyikin, että miten te saatte nuo tiedot noin nopeasti, että mistä te katsotte näitä. Niin kommentoi vaan se, että X:stä, että kyllä sieltä ne toimittajat, kun niitä siellä twiittailee, niin tosi hyvin toimii. Joo, ja siis mulla on tietyt toimittajat, keitä mä seuraan X:ssä.
No, ja siis siellä tulee, ne tulee yleensä niin kuin ensimmäisenä aina. Jos jotain tapahtuu, niin sieltä sen tiedon saa hyvin nopeasti. Et sitten totta kai, koska tästä oli nyt viimeksi jo tullut palautetta tästä Elon Musk-yhteydestä, kun en ole miehen fani, mutta hän omistaa X-palvelun, niin mikä on ristiriitaista. Mutta joka tapauksessa, jos ja kun löytyy joku muu, niin joo, totta kai voidaan ottaa haltuun. Mutta sitä... Mun täytyy kiittää yhdestä palautteesta. Täytyy antaa vinkkinä sullekin. Siellä X:ssä kun vaihtaa sitten sieltä ylälaidasta, niin laittaa klikin siihen, että seurattavat. Niin silloin sieltä tulee vähemmän sitä kaiken näköistä niin kuin negatiivisuutta ja ryönää. Silloin se näyttää sulle ne, ketä sä seuraat ja ne tahot ja ne päivitykset pelkästään. Mulla ainakin niin vaikutti, vaikka se feedi muutenkin on aika täynnä niin kuin kiinnostavaa juttu, mutta sieltä tulee vähemmän sitä semmoista ei-kiinnostavaa. Kiitos hänelle, joka laittoi tämän tipsin tuosta, niin on toiminut ihan mukavasti. Okei, täytyy ottaa haltuun nyt. Tai siis kun mä avaan X:n, niin sieltä tulee politiikkaa, sitten sieltä tulee jotain sotajuttuja, sitten sieltä tulee jotain niin kuin ihan uskomattomia videoita. Joku työntää jotain hanuriinsa. Ja sitten niinku, mä miettinyt, että en mä seuraa tällaisia juttuja, että mistä nämä niinku... Sä seuraat muualla kuin X:ssä sitä. Hei, me tehtiin eilen mun vaimon kanssa siis tämmönen algoritmitesti. Ja me avattiin molemmat siis Instagramit ja me laitettiin siitä se videomode päälle. Ja sitten me scrollattiin vuoron perään videoita, mitä meidän algoritmit näyttää meille. Niin siis mulla tuli semmosia jotain, tiedätkö, niin kuin omituisia äijiä jostain, tiedätkö, niin kuin, en tiedä mistä, ne oli pukeutunut jotenkin naisiksi, ne oli meikkiä, ja sitten ne huusi vaan jotain nimeä, Marko. Joo, mä tiedän sen, se on hauska. Mulla tuli tällaisia videoita, ja sitten silleen, mitä niin kuin sairaampi, kun me lähetetään muutaman kaverin kanssa aina, kun tulee joku älytön video, niin me laitetaan. Sitten mulla tuli prätkävideoita tosi paljon, ja niin kuin, mutta ne oli hyvin häiriintyneet ne videot. Siellä oli joku video, kun äijä veti omaa alahuulensa tuosta niin kuin nenän päälle. Ja sitten kun Pauliina näytti sen algoritmin, siihen tuli pelkkiä kokkausvideoita. Silleen, huomaa tämän eron siinä, niin kuin, että minkälaista shaishea me katsotaan tuota. Ajattele, mitä on pärjätty ennen, kuin ei ollut shorts-videoita tai muita. Niin. Mihin se aika on mennyt, että ollaanko me tehty jotain hyödyllistäkin. Niin, mä oon todella vähän käytän kännykkää. Siis, ja ylipäätänsä internetti. Jos mä käytän internettiä johonkin, niin se on just jääkiekkojuttuihin. Ja sitten tietty määrä päivästä on sitä niin kuin aivobiojäteosastoa. Just tätä, niin kuin joku äijä huutaa Marko, jos joku hame päällä jossain. Niin mä käytän tämmöiseen internettiin, mutta siis sen takia myöskin mä oon tippunut kyydistä. Toi on oikeasti tosi hyvä palaute. Ja palautetta tuli paljon myöskin siitä, että se oli hyvä, Ville, se toi Trade Deadline live, minkä sä vedit. Mäkin kävin siellä nopeasti kääntymässä, mä olin keikalla tahkoilla. Siitä on tullut paljon palautetta, että voisiko sen saada jonnekin esille. Mitä oot mieltä, pitäisikö se laittaa? Se vähän, täytyy katsoa, että laitetaanko tai sitten leikataanko siitä jotain osia tai muuta. Sitten vielä siinä oli vähän ne omat tekniset haasteensa, sitten välillä katosi ääni ja sitten vähän katkeili, niin se taitaa koostua se meidän 4 eri klipistä. Joo, Instagramissa oli siinä päivänä just joku pieni... Joo, siellä oli esimerkiksi kaikille tiedoksi, niin yritin tosi paljon sieltä ottaa enemmänkin sitten kuuntelijoita mukaan siihen, niin ei pystynyt lisäämään niitä. Että siellä näkyi koko aika, että siellä oli useampia, oli pyyntöjä liittyä siihen lähetykseen. Muuta, että se oli tosi, mutta sitten tuli paljon palautetta, että se oli hyvä ja siitä voi antaa Villelle pienet uploadit täältä jotenkin jollain ihmeellisellä No juuri näin. No, kiitos. Niin mun mielestä noita kannattaa ehdottomasti tehdä lisää jatkossakin, koska linjoillahan oli siinä, ainakin kun meikäläinen oli, niin siinä oli jotain 400 ja 500 välissä koko ajan porukkaa. Sitä luokkaa siinä oli ja kyllä siellä sitten 200 sitten jakso siinä, me taidettiin tehdä 1,5 tuntia yli vielä siihen, kun se varsinainen deadline sitten meni, että sieltä kuitenkin tippui sitten niitä tradeja vielä sen jälkeenkin, niin pidettiin valvojaisia sitten tonne jonnekin 11:30 asti suurin piirtein. Niin odotettu juttu oli varmasti se Rantasen mahdollinen siirtyminen. Se kun mä tulin linjoille. Joo, kyllä siinä sitten kun lähit pois, niin myös vähän sitten hävis porukkaa, mutta kyllä sitten siinä kohtaa, kun se Rantasen diili tuli, niin silloin selkeästi niin moni sai varmaan sitten sen täyttymyksensä. Kyllä. Ja mulla oli tarkoitus tulla takaisin vielä vähän myöhemminkin, mutta mä olin niin kännistä, mä en enää pystynyt tulemaan. Hei, mennäänkö tämän päivän aiheisiin? Meillä oli siis ideana tänään kasata top 3 rebuildit. Hyvät rebuildijoukkueet ja huonot rebuildijoukkueet. Tän sai kasata millä tahansa kulmalla itse halusi ja meillä on nähty Villen kanssa toistemme vastauksia. Lähdetäänkö posi vai nega osaston joukkueista? No, otetaanko posi on aina kivempi, niin otetaanko posi ensin? Minkälainen joukkue sulla on
tuolla top 3 positiiviset rebuild-joukkueet? No mä en ole varsinaisesti näitä järjestykseen laittanut ja mä ajattelin tätä nyt niin kuin sillä kulmalla, että jos ajatellaan tätä nyt mennyttä trade deadlinea, että tavallaan mitkä joukkueet on tuon trade deadlinein puitteissa ja sen jälkeen niin hyvässä tilanteessa. Tavallaan ainahan trade deadlinella saadaan jonkinnäköistä muutosta tai sellaista tulevaisuutta, niin mä oon sen perusteella näitä laittanut, niin kyllä mulla täällä niin on sitten toi Dallas. Joo, Dallas. Dallas on yksi näistä. Ja mä perustan sen siihen, että toi Rantasen haku oli sinne äärimmäisen hyvä. Ja toi joukkue on hyvässä tilassa noin muuta. Että jos ajatellaan, että noidenhan ei tarvitse hirveästi edes mitään rebuildia varsinaisesti niin kuin tehdä. Että siellä on Hintsi on pitkällä sopimuksella, Heiskanen on pitkällä sopimuksella, Robertsoni on pitkällä sopimuksella, pakistossa Harli on pitkällä sopimuksella, nyt siellä on Rantanen pitkällä sopimuksella, siellä on maalissa Otsingeri pitkällä sopimuksella, kaikki on aika hyvässä iässä olevia. Nyt ne sai sinne sitten tosiaan Rantasen, jolla myös se pitkä sopimus on voittanut kapin, tuo sinne semmoista johtajuutta ja siellä on vielä se Johnstoni, kenet he luultavasti tuosta uskoisin, että saavat sitten sainattua, kun tuossa siellä päättyy Bennit ja muut, niin siellä on tilaa myös sitten, tietty tämä Rantanen siitä syö, mutta mä uskon, että toi Johnstonin ne saa sinne myös sitten pitkälle. Tuossa on hyvin pitkäksi aikaa, niin ihan äärimmäisen kova ja hyvä runko. On. Ja se, että okei, ne menetti sen Stan Cowenin sieltä ja nuori, hieno pelaaja, mutta kyllä toi oli silti toi Rantanen tohon, niin toi joukkue vahvistui. Ja sitten kun otetaan huomioon, että siellä on vielä Granlundi tällä hetkellä, että jos ne sen siitä saisi jollain maltillisella diilillä vielä sainattua jatkoon, niin tuossa on tosi pitkäksi aikaa ihan äärimmäisen kova ja hyvä nippu, mikä voi vuodesta toiseen taistella tuon koko liigan voittamisesta. Aika hyvin kiteytetty. Siis mulla ei ole tuohon lähestulkoon mitään lisättävää. Mä oon samaa mieltä. Siis Dallas on myöskin oman verotuksensa kannalta niin semmoinen joukkue, mihin jengi haluaa. Ja Dallas on hyvä organisaatio, porukka viihtyy Dallasissa, ne pelaa hyvää hokia, siellä on semmoinen joukkue, että oikeastaan ne kestää sen Stan Cowenin menetyksen ihan helposti. Ihan heittämällä ja varsinkin, kun se tuli se Rantanen sisään sinne. Joo, ja Dallas on siitäkin mielenkiintoinen joukkue, että sitä on kiva seuraa. Siellä on kokeiltu Dadonoveja ja siellä on kokeiltu kaikkea tämmöistä niin kuin erikoisempaa, mitkä on sitten niin sanotusti kill your darlings, eli on luovuttu sitten hyvässä vaiheessa, kun on huomattu, että asiat ei toimi. Niin Dallas on myöskin semmoinen organisaatio, että siellä on se perusrunko, mikä toimii, perusresepti, mikä toimii, ja sitten on erikoismausteita. Siellä on se kookos, mikä jakaa mielipidettä, ja sen jälkeen, kun se ei futaa, niin se heitetään pois. Ja siellä on hyvä. Ja sitten siellä on myöskin, mikä Dallasissa on mun mielestä aina ollut positiivista, on se, että kun kaikki joukkueet tarvii sen 3. ja 4. kentän joka tapauksessa, niin sieltä löytyy myöskin ratkaisuvoimaa sieltä niin kuin alemmista kentistä. Niin löytyy. Siinä on syvyyttä. Joo, että just tämä esimerkiksi, onko se Marchmentti se yksi pelaaja? Marchmentti. Joo, tykkään todella paljon niin kuin just siitä pelityylistä ja pelitavasta, miten pelataan. Joka joukkuehan haluaisi tuommoisen Marchmentin just omaan joukkueeseen. Dallas on onnistunut ja ottaa huomioon tällä hetkellä, että esimerkiksi Jamie Benn taitaa pelata jossain 3. laidassa tällä hetkellä. Niin se kertoo jo siitä tasosta, mikä siellä on. Että Jamie Benn ei ole enää ykkössentteri, vaan hän on 3. laituri. Kyllä, ja on muuten ollut nyt ikävä loukkaantuminen. En tiedä tarkemmin, mikä siellä on taustalla, mutta onhan ollut Hintsi vireessä. Voi luoja, se on ollut hyvä. Joo. Ja tehnyt ihan älyttömän hyvin pisteitä nyt tuohon viimeisiin peleihin. Oikeastaan voi sanoa sen Four Nationin jälkeen, kun tuli sieltä takaisin, niin on ollut ihan äärimmäisen niin kovassa vireessä. Oliko joku loukki nyt? Niin nyt se on ollut, se tipahti siitä yhdestä pelistä, niin kesken pelin tipahti pois. Joo. Ja sitten seuraavassa pelissä ei pelannut ja kävin katsoa tuosta vähän uutista, niin siinä lukee, että niin kuin määrittelemätön, että siinä ei ollut vielä mitään laitettu day to day tai että siellä ei ollut vielä kerrottu tarkemmin sitä. Ja tietty varmaan nyt playoffit rupeaa tulee lähemmäksi, niin niistä myös varmaan aika hiljaiset ollaankin. Että. Kyllä. Mutta toivottavasti tulee pian takaisin. Mutta oli hyvä nosto tämä Dallas, koska Dallashan ei varsinaisesti ole rebuildannut mitään, vaan Dallashan on niin sanotusti hyötynyt just tästä trade deadlinein niin sanotusti parhaista antimista. Eli Dallas on silloin se perusrunko, mikä se pitää tavallaan koko ajan samana, ja sitten kun sinne tarvitaan uudistusta, niin Dallas toimii aika nopeasti näiden
niin kuin uudistusten kanssa. Että ne ei koskaan saata sitä joukkuetta semmoiseen saattohoitotilaan, että nyt meidän on aloitettava rebuild, ja very sorry, älkää ostako kausareita. Se on tasaisesti tehty koko ajan Juuri näin. hyvää, ja sitten on kasvatettu pitkäjänteisesti myös niitä junnuja, jotka on hyvin kasvanut siihen sitten. Sieltä justiin Johnstonit ja sitten Robertsonit ja Stankovinia kasvatettiin hyvin siinä ja sitten siirrettiin. Ja sitten tuossa on minusta vielä kiinnostava juttu on se, että kun ajatellaan sitä Rantasta ja Coloradossa silloin, kun se oli siellä, että treidattiin pois, niin sitähän ei yleensä treidata sitten samaan konferenssiin, vaan se treidattiin sitten sinne toiselle puolelle sitten Carolinaan. Ja nyt Carolina treidasi sen takaisin länteen ja vielä sitten samaan divisioonaan. Ja siellä oli vielä Dallasissa niin kuin heitetty sitä, että me ollaan niin kuin monta kertaa tyyliin tähän Rantaseen kompastuttu ja nyt se on meillä. Niin toi antaa ihan uskomattoman mageen sitten tonne, kun mennään playereihin, jos ne ottaa tuosta toisensa vastaan. Niin se antaa aika mahtavan säväyksen siihen. Siellä on nyt tulossa muuten niin ensi sunnuntaina Dallas ja Colorado ottaa toisistaan mittaa sitten niin ihan primetime-pelissä. Ai vitsi, se on muuten hyvä peli. Joo, ja siitä voisi katsoa jopa, että en tiedä saadaanko jotain liveä siihen, mutta olisi nasta katsoa vaikka kimpassa se peli. Joo, koitetaan saada siihen vähän kuuntelijoitakin jotenkin jollain tavalla hyödynnettyä, kun keksitään siihen jonkunnäköinen punainen lanka, miten se voidaan toteuttaa. Joo, mutta se on peli, mikä niinku ehdottomasti pitää olla silloin vastaanottamien ääressä, että silloin se on kalenteriin merkitty nyt isosti. Että. Kyllä. Hei, Dallas oli oikein loistava. Oliko se sun top Dallas ei ollut mun top 3 sen takia. Okay. Mä olin just vähän niin kuin ajatellut, että se ei ole rebuildannut missään vaiheessa. Mä ajattelin tämän vähän tavallaan, että tämä ei ole varsinainen niin rebuild. Just näin, mutta toi oli hyvä peruste toi trade deadline. Sen takia Dallas sopii loistavasti tähän listaan. No sano se seuraava. No lähdetäänkö sitten Negiksen puolelle, kun oltiin niin positiivisissa tunnelmissa. Sanon yksi positiivinen vielä, mä sanon, mulla on top 3 Ottava. Okei. Ja en tiedä, löytyykö sulla listoilla? Se löytyy mulla top 3. Okei, no niin, on sitten hyvä. Sitten me voidaan mennä tähän yhdessä. Mä oon erittäin fiiliksissä Ottavasta. Mä olin jo 2 kautta sitten, kun mä muistan, mä olin keikalla tuolla Helsingissä. Mikäs tää on tää tapahtuma siellä rannassa, tää satamafestivaali. Siis Allas Seapool, kiitos, juuri näin. No. Mä olin keikalla siis Allas Seapoolilla just ennen kuin menin lavalle, niin siinä on semmoinen joku pieni baari, terassi siinä kulmassa ja joku huusi mulle sieltä, että kuka on niin kuin musta hevonen tällä kaudella. Okay. Ja sitten mä huusin vaan, että Ottava. No. Ja se Ottava pelasi ihan hirveä kauden ja sitten niin kuin, mä toivon, että sitä keskustelua ei koskaan käytykään. mutta mä siis 2 kautta sitten ja rupesin fiilaamaan todella paljon Ottavaa ja mä fiilasin sitä sen takia, että Ottava on tehnyt todella hienoa rebuildia ottaen huomioon silloin, kun Kyle Turris pelasi Ottavassa. No. Silloin, kun Bobby Ryan pelasi Ottavassa, silloin, kun Erik Karlsson pelasi Ottavassa, niin siellä ollaan niin kuin tajuttu väistää nuo miinat hyvin aikaisessa vaiheessa. Ja sinne on esimerkiksi omien tai sitten muiden nuorien tavallaan johdolla kasattu tämmöisiä jätkiä kuin Tim Stützle. Joo, oma varaus. Kyllä, Brady Tkachuk. Kyllä, oma varaus. Drake Batterson, muistaakseni oma varaus. Joo, taitaa olla. Sen lisäksi siellä ollaan nyt tajuttu Norrisin esimerkiksi tämä loukkihistoria. Eli ne haluaa minimoida ne riskit hyvin nopeasti ja aikaisessa vaiheessa. Että jos Norris ei pysy kunnossa, niin ne ei ota siitä riskiä ja ne ei ota myöskään sitä palkkaa itselleen, vaan ne haki Cousensin vaihossa. Mä tykkäsin tuosta vaihdosta, että se oli aika tämmöinen tasapainoinen kauppa lopulta ja se on molemmille siinä on varmaan kysymysmerkkejä ilmassa ja se Cousensinkin ympärillä leijuu paljon sellaista, että onko se hyvä vai ei, mutta se potentiaali on ihan järjettömän kova, mikä se oli. Mun mielestä toi oli Ottava äärimmäisen hyvä kauppa. Kyllä. Toi. Ja siis mulla on Ottava on myöskin täällä niin tosiaan listalla ja perustuen hyvin pitkälti tuohon samaan. Joo, ja sen takia mä nostan tämän Ottavan mun mielestä sinne top 3 rebuildeihin, ottaen huomioon, että Ottava silti kaudesta toiseen on pystynyt pelaamaan ihan ok sijoituksilla. Eli ei olla valahdettu sinne niin kuin aivan täysin NHL viimeiseksi. Ja ootko huomannut, että mikä tämä on tämä, minkä takia Ottava on pystynyt tähän? No. Ne on pystynyt tuomaan sinne tämmöisiä jätkiä kuin Amadio, Giroux, Perron, tämän tyyppisiä pelaajia, jotka tuo sitä niin kuin leadershipia, eli tuo sitä niin kuin vahvaa
semmoista niin kuin läsnäoloa sinne nuorille. Koska kun katsoo esimerkiksi Anaheimin kikkapoikia, niin siellä on aika vähän ollut viime kausina niitä semmoisia liidereitä, niitä vanhempia pelaajia, jotka sanoo, että hei, pelataan taas välillä, että nyt menee vähän kikkailuksi tämä puuha. Niin Ottavassa ollaan tajuttu se hyvin, että sinne pystyy ottaa niitä ruunia, tiedätkö, mukaan, joiden lisäarvo on eniten siinä, että se nuori porukka saadaan pidettyä aisoissa ja pystytään keskittyä niihin peleihin, tehdään sitä onnistunutta rebuildia ja sitä kautta sitten saadaan vielä niin tulevaisuudessa ihan todella hyvä joukkue. Kyllä. Ja tässä on kaikki mahdollisuudet siihen. Tässä on niin kuin ainoa kysymysmerkki just se, että täällä ei ole sitä semmoista voittamisen kokemusta vielä niin kuin kasvanut. Mutta tässä on hyvin paljon samanlainen rakenne lopulta kuin Dallasissa. Että jos ajatellaan, että siellä on Stützle pitkällä diilillä, Katsakki pitkällä diilillä, Cousins pitkällä diilillä, Sandersoni pitkällä diilillä, Veskari Ulmarkki pitkällä diilillä, niin tuossa on ne kanssa ne avainpalaset on tosi hyvin sinne kiinnitetty. Ja hyvillä sopimuksilla, ne on hyvässä iässä noi pelaajat. Ja tuosta mielestä mä tykkäsin myös sinne, niin tuossa tuotiin vielä deadlinella sinne toi Fabian Zetterlundi, joka oli musta hyvä haku. Mä ihmettelin vähän, että miten se San Jose päästi sen sieltä. Mutta se Zetterlundi tuo sinne niin kuin hyvää syvyyttä tonne alaketjuihin. Se on nuori kundi vasta, taitaa olla 25 kintaalla. Kyllä. Se, mitä mä näen Ottavassa ehkä tulevaisuudessa, ehkä 3 semmoista haastepelaajaa. Cousins on yksi niistä. Eli Cousinsin se liksa on överi. 7,1. Joo, se on överi siihen, mitä se on pystynyt Buffalossa antamaan. Eli Ottavan pitää käyttää jonkun verran aikaa Cousinsiin, että Cousins saadaan niinku uudestaan herää, että hei, tää NHL. EA Sports, it's in the game. Mutta se on se, milloin se mahdollisuus siihen todella siihen tavallaan freshiin starttiin uudessa paikassa. Et vaikka ei toikaan nyt mikään hirveän voittava organisaatio ole, mutta että sä pääs sieltä niin kuin kusipaskasta Buffalosta, missä ei ole niin kuin minkäännäköistä tavallaan kulttuuria siihen voittamiseen. Kyllä. Niin toi on kuitenkin lähempänä ja paremmassa tilanteessa toi Ottava, niin se voi pelkkä olla... kusi. Niin, se voi olla iso juttu tuolle Cousensille. Ja no niin. Kysymysmerkki pelaajiin, niin kyllä mä sinne nostaisin sitten, sä otit sinne tuon Cousensin, niin mä nostaisin sinne sitten tuon Chabotin sitten ehkä semmoisena kysymysmerkki. Juuri näin. Se on mulla, sakkokassa on käytössä ja sakkoa tuli. Kusipaska sanoi, se meni ensimmäinen läpi, mutta sitten kun sitä lähdettiin vielä uudestaan kaivaa, niin se tuli selkeästi sakkoa. Chabot on mulla myöskin tossa. Eli Chabot on tällä hetkellä oikeastaan semmoisessa roolissa, että tarvitaanko sitä. Et kun se Sanderson on kuitenkin selkeästi ykköspakki ja se kiekollinen pakki. Jokohan se Chabotti on jäänyt siellä vähän kakkosviulun soittajaksi. Se on jäänyt jalkoihin. Ja sitten yksi pelaaja, joka on siis jatkuvasti telakalla, mun mielestä ei välttämättä tuo enää niin paljon lisäarvoa Hamonik. Eli Hamonikki on myöskin semmoinen, että jos jossain vaiheessa tavallaan annettaisiin se sauma jollekin nuoremmalle. Nythän sieltä treidattiin pois tämä Bernard Docker. Joka se meni tonne, hetkinen, mihin se nyt siirtykään Buffaloon. Buffalo, joo. Niin Bernard Dockerhan on vähän sama kuin Victor Mancini. On päässyt pelaamaan jonkun verran. On ihan ok kiekollinen pakki. Pystyy nostamaan jalalla. Pystyy tekemään pisteitäkin jossain vaiheessa. Se on vähän semmoinen niin kuin 2 suunnan ihan ok puolustaja. Niin Hamonik on tällä hetkellä aika paljon ollut veke. Niin jos sinne saataisiin nostettua semmoinen pakki, joka pystyisi luutiin niin kuin perusjuttuja hyvällä tasolla, niin ehdottomasti. Ja se myöskin, missä Ottava on onnistunut, niin on siinä, että jos omat pelaajat, omat hankinnat ja junnupelaajat ei lähe, niin kuin mun tulee mieleen esimerkiksi tämä Brandström, joka tuli sinne sitten tällä kauhealla kohukaupalla. Niin sitä katsottiin jonkun aikaa, ja nyt onko Brandström treidattu, eikö se treidattu muuten nyt taas tuossa trade deadlineissa niin eteenpäin? Tai jo aikaisemmin, jos en muista väärin. Olisiko se mennyt jonnekin Pittsburghiin tyyliin? En muista yhtään. Joo, mutta kuitenkin katsottiin jonkun aikaa, jos ei lähde, niin eteenpäin. No. Se on fiksua, ja noin se pitääkin tehdä. Mutta mulla on tosiaan kanssa toi Ottava tuolla, ja tuosta saadaan oikeastaan aika hyvä aasinsilta tuosta, kun mainitsit ton Bernard Dockerin, niin jos mennään noihin negatiivisiin. No mennään yksi negistä niin väliin. Mä oon laittanut sinne Buffalon. Okei, ei löydy mun top 3, mutta mennään ihmeessä Buffaloon. Joo, ja oikeastaan sen takia, että toi kuitenkin, se on vuosikausia nyt ollut siinä pisteessä, että okei,
on hyvä jengi ja nyt mennään playereihin, mutta ei koskaan kuitenkaan lähde. Siellä ei ole tavallaan minkäännäköistä sitä kulttuuria siihen. Jos ajattelen kanssa sen deadlinein puitteissa, niin sinne tuli se Norris sisään, joka on aika iso kyssäri, miten pysyy terveenä, ei tuo sinne minkäännäköistä semmoista sitä voittamisen kulttuuria. Ja sitten mä laitoin sen Bernard Dockerin tähän myöskin, että ei se tuo sitä muutosta sinne. Että jos ajatellaan, että mitä raikkautta tuossa Buffalo sai nyt tuolla deadlineilla sisään, niin toi on aika vaiheessa toi jengi ja se ei millään lailla mun mielestä tuosta niin kuin vahvistunut. Ei, ja kyllähän se kertoo paljon myöskin joukkueesta, että sieltä haluaa pois tämmöisiä pelaajia kuin Jack Eichel. Joo, ja Henri Jokiharju, joka liikkui nyt myös pois sieltä. Joo. Ja tuossa kun kattelin Viaplaylla, niin Antti Mäkinen piti liveä tuossa sunnuntaina siinä pelin alla, niin Jokiharju oli vieraana siellä ja toi hyvin selkeästi ilmi sen, että hän halusi treidin. Okay. Sieltä ja odotti ihan sinne niin kuin viime metreille asti, että oli sitten chattailu ja ollut yhteydessä kavereiden ja perheen kanssa siinä vielä niin kuin 20 minuuttia ennen deadlinea, että no ei ole kuulunut vielä mitään 10 minuuttia, 5 minuuttia. Ne, olisiko, jos mä muistan oikein, niin saiko 5 yli sitten trade deadlinein, niin sai sitten sen tiedon, että nyt hänet on niin kuin kaupattu sitten Bostoniin. Ja se oli aidosti tosi fiiliksissä siitä kaupasta, että pääsi Bostoniin ja uskoo täysin siihen, että voivat mennä playereihin ja se on niin kuin hänelle semmoinen selkeä hyvä just se uusi startti siitä, mutta se oli mainio ja hieno nähdä se. Uskoo, että Boston menee playereihin? No totta kai hän on pakko uskoa siihen, kun pelaa siellä, mutta se oli mahtava nähdä vaan se, niin kuin, miten oikeasti innoissaan se Jokiharju oli siitä. Niin sitä oli, toivon todellakin onnistuu siellä ja saa hyvän vastuun. Ja epäili jopa semmoista, että jos sitä tradea ei olisi tullut, niin ei olisi pelannut enää koko loppukaudesta. Aivan, okei. Niin, Jokiharjuhan oli poppareilla jonkun verran tuossa. Joo, niin oli. Ja se kuitenkin, niin se oli käytännössä niiden, niin kuin jos ajatellaan, se oli ainoa pakki, joka oli plussalla heillä. Niin se joutui sitten jotenkin tehopisteenkin johonkin peliin. Niin sitten se oli kuitenkin hän, joka seuraavaksi peliksi laitettiin poppareille. Joo, ja siis Jokiharju, todella hienoa, että hän on fiiliksissä Bostonista, koska se kertoo myöskin paljon siitä, että se oma peli ei mene eteenpäin mihinkään, jos et sä saa pelaa. Ja jos et sä saa pelaa myöskään niin kuin tasaisesti, että sä et oikein tiedä, että oot sä kokoonpanossa, et oikein tiedä, miksi sut tiputetaan pois kokoonpanosta. Nyt se sai Bostonissa selkeästi myöskin sen takia mahiksen, että McAvoyhan on pois. Tai ainakin on ollut pois. Joo, taitaa olla vieläkin pois. Niin toi voi olla niin kuin Jokiharjulle ihan uusi juttu. Ja mun mielestä Jokiharju oli esimerkiksi Suomen Four Nationsissa yksi parhaista pelaajista. Niin mä toivon, että Jokiharju mitä mä voin tässä naureskella, vaikka Boston menisi playoffseihin vielä. Niin. Mä en usko siihen, mutta siellä on se mahdollisuus on silti aina olemassa. Ja tuossa voi tulla, että se tulee kääntäen just sen kautta, että kun siellä on kapteeni Marsantti myytiin pois, sitten Carlo myytiin pois. Frederik myytiin pois. Niin, Frederikki meni pois. Niin tuosta tulee tavallaan se, että nyt ne on, jos ei nyt ikinä voi olla paineetonta tilaa, niin voi olla kuitenkin sitten se tilanne, että me näytetään. Ja sitten se tavallaan rupeaa ruokkimaan sitä hyvää fiilistä sieltä ja tulee voitto sieltä toinen täältä. Se rupeakin se lumipallo pyörimään oikeaan suuntaan, niin onhan tuossa niinku se mahdollisuus. Siellä on valtavasti edelleen hyviä pelaajia. Mä oon kaikesta huolimatta nostanut tuon Bostonin sitten tuonne omaan top 3 sitten tuolla niin kuin positiivisissa. Okei, mennään. Nyt on erikoinen ilta tulossa tässä meillä. Mulla on vielä yksi toinenkin tulossa täältä vielä, mikä on vähän niin kuin neljäntenä. Mä mietin Bostonin taitoa ja se yllättää sua ehkä vielä enemmän. No mä veikkaan. Se on varmaan joku Philadelphia siellä. Mutta hei, pakko sanoa tuosta Buffalosta, josta siis alun perin ruvettiin puhumaan. No. Buffalossa on sekainen meininki. No tosi sekainen ja sillä just niin kuin nostin sen tänne negatiivisiin. Joo ja pitkän aikaa siis semmoinen. Mä oon saanut viestejä myöskin Lepakkovuorotille siitä, että milloin Buffalo nyt näyttää, milloin nämä nuoret oppii pelaa. No nyt on semmoinen tilanne, että nuoria heitetään pois sieltä, kun ei lähe. Niin Buffalos on mun mielestä, mennään kuin totaalisen väärää suuntaan nyt koko ajan. Joo ja noi trade, mitä siellä tehtiin ja noi muutokset, ne ei tee muutosta sinne. Et se ei muutu toi meininki tolla. Niin ja onko siinä ollut alun perin joku idea, treidaa Owen Poweria, kun siis hankkia Owen Poweria ja Rasmus Dahlin, niin kuin molemmat sinne. Niin. Miksi? Minkä takia sitä tuntuu, että sitä rakennetaan jotenkin niin kuin todella oudolla meiningillä sitä Buffaloa. Ja sit sieltä haluaa pois esimerkiksi just Jack Eichel ja tämän tyyppisiä pelaajia, niin mun mielestä noista pitäisi niin kuin kynsihampaan pitää kiinni ja sitten rakentaa sitä organisaatiota vähän niin kuin
tuolla esimerkiksi McDavidin ympärille rakennetaan, niin selkeästi tehdään vähän semmoista Michael Jordan-tyyppistä meininkiä, että sä oot meidän ykköshevonen, mitä me halutaan tehdä tälle joukkoon, minkälainen jengi me halutaan tästä. No. Niin kuin siellä on paljon niitä ykköstyyppejä. Jollain se kulttuurimuutos sinne pitäisi tehdä. Että niin. Siellä on hyviä palasia, mutta sitten esimerkki nyt tuosta taas Deadlinein toiminnasta, niin ne kiinnitti sitten Zuckerin sinne 2 vuoden diilillä. Joo. Niin ei se on jo ollut olemassa siellä ja varmasti ihan ok hyvä pelaaja siihen rahaa, mutta se, että vaatisi jotain ravistelua sinne. Siellä on Luukkonen hyvä maalilla, sillä taitaa olla 29 kevääseen asti se vähän alle 5 miljoonan sopimus. Se pystyy kantamaan hyvin sitä. Toi Terävin kärki on hyvä, se on nuori, mutta siellä ei ole minkäännäköistä, sinne pitäisi saada sitä kokemusta sisään sitten, tuoda se voittamisen kulttuuri siihen kaupunkiin, siihen joukkueeseen. Ja se voi lähteä ihan pienestäkin. Ja sitten kun ajattelet, ketä sieltä on lähtenyt pois, sieltä on lähtenyt Aikeli, sieltä on lähtenyt O'Reilly, sieltä on lähtenyt Reinhardti. Että miltä tuo joukkue ei välttämättä, vaikea voisi olla mahuttaa tuohon käppiin, mutta tosi hankala tilanne mun mielestä on jengin kanssa. Että. Niin ja onhan siellä siis ollut paljon turhaa liksaakin, mitä oliko se Skinnerin liksa, mikä oli silloin siellä aika pitkääkin. Mutta siis siellä on kohta se tilanne esimerkiksi, että Devon Levi tulee, onko se viimeinen junnuvuosi. Niin taitaa olla joo. Kohta Devon Levi haluaa pelaa, kohta Devon Levi haluaa rahaa, kohta Devon Levi haluaa trade. Tämä on se, mitä Buffalossa tapahtuu tällä hetkellä. Et siellä johdetaan sitä joukkoa muun muassa niin kuin todella sekaisella niin kuin tuommoisella tahtipuikolla. No. Musta tuntuu, että ne on enemmän kännissä kuin minä. Oliko Buffalo sulla noissa huonoissa? Buffalo ei ole mulla top 3 huonoissa rebuildeissä. No mutta sieltä jonkun huono? Mutta Buffalo oli erittäin hyvä mun mielestä niin kuin nosto. Mutta sitten sä nyt mainitsit tätä Bostonia tässä, että oliko Boston oli ihan oikeasti noissa hyvissä? Joo, mä oon laittanut sen tonne hyvin ja sillä, että sieltä kuitenkin tuli sitten, ne päästi sen Coilin veke sieltä, ne päästi sen Marsantin veke sieltä ja siinä on aika hyvät mahdollisuudet, että se Marsantin pikki vielä parantuu sitten ykköspikiksi. Siinähän oli se, että mikäli Florida menee tarpeeksi pitkälle, oliko nyt tokalle vai 3. kierrokselle, ja jos Marsant on pelannut, niin olisiko ollut 25% peleistä, niin se kakkospikki muuttuu ykköspikiksi. Ja se oli kuitenkin, vaikka se oli pelannut siellä 16 vuotta, tosi pitkäaikainen voi sanoa seura-ikoni, voittanut siellä ja ollut kapteeni, niin se, että tuossa saadaan kotiutettua kuitenkin sinne se pikki. Mutta se, mihin mä perustan tavallaan tämän, että sieltä saatiin sitä varausvuorohommaa sisälle, mutta niillä on edelleen siellä Pasternakki, McAvoy, Sveimani. Ne sai sinne Mittelstadin, joka on kanssa vähän arpa, mutta tuossa kulttuurissa, niin, ja vielä Jokiharju sisään ja vielä se toi Minten sisään, joka on kuitenkin väläytellyt sitten tuolla Torontossa. Niin musta tuossa oli siinä mielessä ihan niin kuin hyvin haettu tonne Bostoniin toi, että siinä on ihan kaikki ainekset. Mä en usko siihen, että se tulee tuosta kairaamaan playoffeihin tänä vuonna tai vielä seuraavallakaan, mutta tuossa on ihan hyvät ainekset ja niin kuin fiksusti tehty liikkeet. Mä alkuun vähän katoin siinä deadlinella, että nyt tyhjenee Pajatso ihan huolella, mutta kyllä tuossa on selkeästi niin kuin jonkinnäköistä niin kuin ajatusta. Mä oon täysin eri mieltä. No. Mä oon aivan täysin eri mieltä. Siis ensi kauden aikana Pasternak haluaa ulos Bostonista. Mä luulen, että se tulee tapahtuu. Bostonin rosteri on hirveä, ihan kauhea. Ja siis ottaa huomioon, että Bostonillahan oli muutama vuosi aika kyseenalaisia ne pikit, miten ne käytti ne. Että oikeastaan sieltä ei ole tullut semmoisia superonnistumisia ihan viime vuosina kuin DeBruski. Joo, ja tuostahan me puhuttiin tuossa, sä olit silloin poistunut jo lähetyksestä, niin puhuttiin Jounin kanssa siitä just Bostonin varaamisesta. Ja se yksi vuosi, just kyseinen vuosi, kun DeBruski varattiin, niin sehän oli käytännössä se ainoa onnistuminen siinä niillä. Että nehän pääsi varaamaan 3 kertaa peräkkäin. Se oli 3 kertaa peräkkäin ne pääsi varaamaan. Ja heti kun ne oli tosiaan siitä 3 jäi kiinni heille käytännössä se DeBruski. Ja sitten Islanders varas heti sitten ton Matthew Barzalin. Joo. Ja vielä kun ajattelet, kuinka paljon sitten tuolla Bostonilla on ollut vähän ongelmaa sen kanssa, että ei ole ehkä löytynyt sitten sitä semmoista sentteriä, että se oli niin pitkään luottivat siihen Bergeroniin. Ja kuitenkin tiedossa oli, että se siitä niin kuin ei loputtomasti se ura jatku. Niin ne on ollut semmoisessa vähän jopa sentterikriisissä. On. Ja sitten kun siellä meni vielä myöhemmin sitten siinä samassa draftissa, niin liikkui sitten esimerkiksi Kyle Connori
me varattiin sitten Winnipegiin, niin se Boston ei ole kovin hyviä papereita. Joo, ja siellä on semmoisia pelaajia, jotka ei pelaa edes NHL:ssä enää tällä hetkellä, Joo, jotka on varattu niin kuin ykköskierroksella. Eikä tiedä, että pelaako ne edes tyyliin enää. Mä en tiedä yhtään, mihin ne on hävinnyt. Ja sitten, tai missä joku Spooner pelaa tänä päivänä. Ei mitään hajua. Eikö se jonnekin Vancouveriin mennyt jossain kohtaa, mutta tuskin pelaa. Tuskin pelaa, ei se ainakaan NHL:ssä pelaa. Ei, missään Ryan Spooner. No. Mutta siis mun on se asia numero 1. Mä sanon, että Pasternak haluaa pois sieltä 2 vuoden sisään. Mä luulen, Pasternak se on maalitykki. Ja se on itsekäs pelaaja. Mutta se on hyvällä tavalla itsekäs pelaaja, että se haluaa tehdä maaleja. Ei se saa mistään tukea Bostonista tällä hetkellä. Ja Bostonin, mulle pakko ihan niinku kirjoittaa tämä ykköskenttä on Geeky, Zaka, Pasternak. Ihan ok sille, ei se nyt ihan hirveä ole. Ottaa huomioon, että Pavel Zaka on ykkössentterinä, ehkä vähän kyseenalaista. Mutta monessa jengissä nähdään tommosia Geekin tyyppisiä pelaajia ykköskentässä, jotka niin kuin takoo sit ihan ok pisteitä sen takia, koska se runko on muuten hyvä. No, sitten päästään tähän loppurunkoon. Miltä se näyttää? Siellä on laidas Koepke, sitten on Mittelstad ja sitten on Vinny Letieri tuolla laidassa. Koepke ei päässyt pelaamaan Tampas ja ei mahtunut kokoonpanoon ja nyt se on Bostonin kakkoskentässä. Vinny Letieri ei päässyt pelaamaan New York Rangersissa ja hetkinen kävi jossain muuallakin muistaakseni jopa siinä välissä. Nyt se on Bostonin kakkoskentässä. Mittelstad, siitä on tullut jo niinku vähän semmoinen, että no meillä on tämä Mittelstad, haluatteko te sen lisäksi tähän diiliin tyyppinen pelaaja. Mulla ei niinku, aika moni usko siihen Mittelstadiin, mutta mulla oli jotenkin koko ajan semmoinen fiilis, että ei lähde, ei niinku jotenkin yhtään lähde. Sitten sinnehän saatiin uuttakin verta Bostoniin. Kusnudinov. Kusnudinov löytyy tuolta Bostonin kolmoslaidasta, joka on Minnesotassa. Pääsi tällä kaudella pelaa nytte. Joo, sehän on ihan sinänsä lupaava pelaaja. Joo, varmaan just sen takia, kun toi Kaprizov on loukkaantunut, niin pääsi pelaamaan Minnesotassa jonkun verran pelejä. En osaa sanoa mitään muuta, koska aika pieni pelaaja on kyseessä, mutta kuitenkin pelaa ensimmäistä niin sanotusti melkein ainakin täyttä kauttaan. Ihan ok, ei ole koskaan ollut missään junnusarjoissakaan mikään pistelinko. Et enemmän semmoinen niin kuin nopea, hyvä ratkaisija, mutta ei ehkä mun mielestä vielä NHL-valmis. No, mutta pelaa kuitenkin Bostonin kolmoskentän laidassa. Sitten sieltä löytyy Lindholm. Okei, nyt puhutaan jo ihan pelimiehestä. Joo, ja sehän ei ole ihan noussut sille tasolle, mitä sehän oli aivan superhyvä silloin Calgaryssa. Ei voi sitä vähätellä sitä vaikutusta, mikä oli sitten, että siellä toisessa laidassa oli Matthew Tkachuk ja toisessa oli Johnny Gaudreau. Että sehän pelasi siinä, se oli tosi dynaaminen ja hyvä se ketju. Mutta se, että mun odotus oli itsellä tuohon Lindholmiin tosi kova silloin, kun se siirtyi tuonne Bostoniin, että se pääsee Pastan kanssa pelaamaan, että sieltä olisi löytynyt, mutta sieltä ei ole oikein löytynyt semmoista, että se ei pystynyt nousemaan siellä semmoiseksi niin kuin hyväksi eliittisentteriksi. Se on tosi hyvä pelaaja, mutta siitä tuntuu, että se on jotenkin jäänyt piippuun. Se on NHL yksi parhaimpia kolmossenttereitä. No, näin mä sanoisin. Niin. Sitten löytyy laidasta Jakub Lauko. No. Sanoiko sulle mitään? Kyllä mä tiedän sen. Mäkin tiedän sen. Mä tiedän, että se on pelannut Bostonissa aikaisemmin, muistaakseni. No. Mutta siis ei päässyt pelaamaan Minnesotassa. Tässä on 1, 2, 4 pelaajaa kokoonpanossa semmoisia, jotka ei mahtunut pelaa missään muualla tällä hetkellä Bostonilla. Sitten päästään pakistoon. Chadorov, mä tykkään tosi paljon. Mä tykkään kanssa. Se on todella hyvä pakki. Ja se on muuten semmoinen, minkä nosti myös sitten toi Jokiharju siinä livessä esille. Niin vaikka se oli vasta ehtinyt yhden pelin sen kanssa pelaamaan, mutta sanovat, että sen kanssa oli tosi helppo pelata, että se on ihan äärimmäisen hyvä pakki. Joo. Ja se on just se, mikä tekee sen. Niin kuin Veikka Zadorovi on yksi vihatuimpia pelaajia. Ihan varmasti sitä vastaan ei missään nimessä ei anna armoa. Kiva pelata. Ei missään tilanteessa. Ja kuitenkin pystyy vähän semmoisen kiekolliseenkin peliin. Pystyy. Ja sitten kun tuosta McAvoy sitten takaisin, niin perustan tämän oman juttuni siihen, että niillä on tosiaan edelleen se pasta siellä. Niillä on se McAvoy, niillä on se Sveimani. Ja sitten paljon, ja sitten tavallaan uskallettiin myös tehdä se, että päästään irti sitten Marsantista. Ja Marsant oli ilmeisesti sanonut, että hänet voidaan treidata, mutta Florida on ainoa paikka. Ja myös siihen nähden ne sai siitä hyvän vastineen. Sieltä tuli se kakkospikki varmuudella sisään, joka mahdollisesti vielä sitten upgradeaantuu ykköseksi. Kyllä, ja siinä on joku pykälä, jos se pelaa playoffseissa. Se oli just se, mikä tuossa aikaisemmin puhuttiin. Mutta se, että tuossa myös ei ole jääty nyt sitten jumiin sitten siihen, niin kuin mitä musta esimerkiksi Penssi tekee, että siinä
ne pitää sen Crosbyn varmaan siellä hamaan tappiin asti, tai sitten se Crosby haluaa pysyä siellä hamaan tappiin asti, mutta Marsanttihan teki tavallaan sen, minkä rakastamalle joukkueelle voi sitten tehdä, että antaa sinne sen mahdollisuuden rakentaa sitten jatkoa ja saa nähdä jatkuuko ura. Mun mielestä Marsantilla ei ole enää liike riittänyt samalla lailla, se ei ole pystynyt pelaamaan ihan sitä omaa peliä. Ei olekaan se, on se hidastunut paljon se liike, mutta niin on Bostonkin hävyttömän huono ollut. On, siis mutta se voi olla, että Marsantin niin päättyykin jopa ura tähän kauteen. Niin. Ja nyt se kuitenkin Se on kuitenkin 35. 35 tai 36. Joo. Ja sielläkin taitaa olla jonkinnäköistä loukkaantumishistoriaa vähän taustalla, se pelityyli ja muu, mutta nyt se saa aidon mahdollisuuden vielä voittaa sitten ton kapin. Joo, no mä en ole laskenut tähän, koska nyt hän on loukkaantunut, mutta Jokiharju on sitten siellä toisen parin. No. Sitten sieltä löytyy Lohrei ja Peak. Joo, ja Lohreihan on nyt noussut hyvin sieltä. Nuori taitaa olla vielä tuolla Junnu ELC-sopparilla, niin mun mielestä Lohrei on noussut hyvin sieltä semmoiseksi jopa tulosta tekeväksi pakiksi. Sun pitäisi, Ville, myydä semmoisia, tiedätkö, niin kuin kauppoihin kertaalleen palautettuja tuotteita, mitkä ei toimi. Siis sä olisit maailman paras myymään semmoisia rikkinäisiä tuotteita. Tämä on siis paras tuote, mitä sä voit ostaa. Tämä on ihan paskana tämä tuote, mutta tämä on silti hyvä. Anna ota. Tiedätkö? Ja sitten sieltä löytyy siis Peak, sitten sieltä löytyy Waterspooni ja sitten sieltä löytyy Mitchell. Saako Timo kaivettua nyt Lohreille edes jotain tilastoja? Älä kaiva mitään. Loppuu tää suunsoitto. Timo, älä koske siihen tietokoneeseen nyt. Sitten sen verran sanon, että ainoa osa-alue, mikä on todellakin kunnossa, on maalivahit. On todella. Swayman ja Korpisalo. Joo, kyllä. Ei mitään valitettavaa. Joo, se on yksi parhaita tandemeita. Mutta tämä on ihan siis järkyttävä tämä kokoonpano. Joo, ja mä sen verran niin puolustan mä ymmärrän täysin tuon sun pointin tuossa, mutta tässä myös täytyy onnistua sitten tuolla kesän, niin heinäkuun vapaiden markkinoilla, että tuohon niin hyvin pienellä, tuohon ei paljon tarvitse lisätä, niin toi on vahva. Tämä on ihan kauhea. Siis mä sanon, joko sieltä on lopettanut tai ollaan annettu pois, niin Bergeron, Krejci, Marchand, Carlo, Frederick ja ainoa, oikeastaan 2 positiivista asiaa, mitä mun tulee mieleen Bostonista. Asia numero 1. Jokiharju haluaa viedä Bostonin playoffseihin. Se on positiivinen asia. Se on hienoa. Se Jokiharju Karlo, niin ei siinä mun mielestä tapahtunut mitään semmoista ihan downgradea. Se, että jos Karlo lähti pois, Jokiharju tuli tilalle. Se on jopa upgrade. Todellakin. Joo, mun ihan mielestä. Ehdottomasti. Toinen positiivinen asia Bostonissa on Fabian Lysell, joka tulee toivottavasti ensi kauden. Toivottavasti ensi kauden. Se on semmoinen, siinä on niin kuin heidän prospektipuolista varmasti se kiinnostavin. Ja sitten siellä on se toinen vielä, tai nyt mä muistan, onko se tällä hetkellä kokoonpanossa, siellä on se yksi sentteri, mikä on kanssa väläytelle hyvin, mutta ei ole vielä päässyt. Onko se toi Kusnodinov? Ei se ei ole se. Onko se toi Koepke? Ei ole sekään. Se ei ole mun onko se Lauko? Ei se ei ole tällä hetkellä kokoonpanossa, mutta siinä on semmoinen, sen Lysellin ohella niin semmoinen kiinnostava pelaaja, millä on hyvä. Fabian Lysell on kuitenkin tehnyt viime kaudella niin 56 peliä 50 pongoa AHL:ssä. Tällä kaudella ei ole ihan siinä samassa tahdissa, mutta 48 peliä 32 pistettä. Ja on tosi kiinnostava. Ja Euroopassa pelatessaan jo niin oli semmoinen, että saattaa olla niin kuin ihan semmoisia yllättäjiä junnuissa siltä vuodelta. Fabian Lysell, mä odotan todella paljon, että hän pääsee ylös, koska mä en ole päässyt katsoa hänen pelejä kuin ihan ripauksen. Ja eikö se ihan alkukaudesta käynyt hetken aikaa voi olla ylhäällä, mutta sitten lähetettiin takaisin? Mun mielestä Fabian Lysell oli ihan huikea siinä harkkakaudella. Ja siis niin kuin mä katsoin jo silloin, että vau, että nyt tulee hieno pelaaja, että niin kuin oikeasti odotan tosi paljon, mutta ei ole ainakaan vielä, en ole nähnyt ainakaan, että hän pelaisi. Mutta joo, Boston on mun ykkösenä. Tästä niin kuin huonoimmat rebuildit. Siis siellä on nimenomaan jääty mun mielestä liikaa odottamaan, että näillä vanhoilla ukoilla me niin kuin, tiedätkö, mennään ja katsotaan nyt, ja sitten meillä on niin kuin järkyttävää huonot varaukset siinä niin kuin kyljessä. Ja vaikka niistä on aikaa jo monta kautta, niin ne silti, nyt ne seuraa, nyt ne näkyy tuossa hommassa. Siellä ei ole, Fabian Lysell on nyt ainoa semmoinen niin kuin superpotentiaalinen junnu, ketä mulla tulee mieleen. Että Bostonissa tulee jossain vaiheessa tosi kylmä. Siellä tulee niinku hemmetin kylmä. Tästä ollaan vähän eri linjoilla, mutta me voidaan hyvin olla eri linjoilla. Tämä on parasta tässä hommassa. Tämähän kertoo sun osaamattomuudesta. Se on just näin. Mennäänpä positiivisiin juttuihin. Boston oli mulla siis tuolla niin kuin, se oli ton Dallasin ja Ottavan lisäksi, niin se oli mulla sitten se 3. positiivinen. Joo. Ja sitten mä heitän tänne tämän yhden vielä, mikä mulle ei tavallaan, se oli siinä kintaalla, mä pallottelin Bostonia. Posi. Posi. Joo.
pallottelin tätä toista mulle, että nyt sulla sä tukehdut sun nuuskaan, kun mä sanon siis mä toivon, että tää on joku Philadelphian tyyppinenkin, tämä voi vähän edes puolustaa. No. Kyllä se on Islanders. Voi Jeesus. Nyt oikeesti. New York Islanders. Siis ootko varma, Timo, että siinä palautteeseen lukenut, että Ville on kännis koko ajan? Niin, en tiedä. Siis miten sä voit sanoa, että Islanders on tuossa porukassa? Mä laitan sen tähän porukkaan sillä, ja nyt taas puolustelen tätä sillä, että puhutaan ihan puhtaasti siitä deadlineista. Okei, Antuuli. Että sieltä se Nelsonilla saatiin kotiutettua sinne se ykköspikki. Ja sitten sinne saatiin vielä aivan superkiinnostava junnu, niin Callum Ritchie. Joo. Ja siinä on semmoinen pelaaja, joka voi hyvin murtautua siellä jopa ihan niin kuin sanoa top 3, top 6 menee heittämällä tuossa tulevina, jos ei ensi kaudella, niin viimeistään sitä seuraavalla. Ja siellä on sitten Barsali, siellä on Dobsoni, siellä on, no Horvatti on vähän siinä niin kuin kintaalla. Ja sitten pakistossa on vielä, mä tykkään myös se Romanovi, on ihan asiallinen. Mitä tykkäät Mayfieldistä? Joo, mutta se, että sinne saatiin se ykköspikki sisään ja sitten toi Callum Ritchie, niin tavallaan puhun enemmän nyt niin kuin sanotaan niin kuin deadlinein voittajasta, semmoista, joka teki niin kuin hyviä liikkeitä ja rakensi hyvin joukkuetta niin sen kantilta, niin mun mielestä siitä on samaa mieltä. Joo, niin siinä mielessä, niin, että niin kuin mä sanoin, niin tämä on siinä niin kuin kintaalla, että ne olisi hyvin voinut laittaa sitten jotain Detroitia tai ehkä Anaheimia, mutta siellä ei mun mielestä taas tehty sitten niin kuin sen deadlinein kintaalla sellaisia juttuja, että niissä on musta paljon hyvää noissa jengeissä. Montrealissa on ihan valtavasti hyvää, jos katsotaan, että paljon siellä on sitä niin kuin potentiaalia. Mutta se on hyvä, että me saadaan eroavaisuuksia näihin. Islanders löytyy mulla. Onko flopeissa? On. Worst rebuilds numero 3. Okei. Okay. Siis, päinvastoin. Joo, mutta tämä on ihan loistavaa, koska me on nähty, mitä me ollaan laitettu tänne. Mä oon samaa mieltä. Callum Ritchie todella mielenkiintoinen. No. Siis siinä on niin kuin huippuhankinta Islandersilta. Oikeastaan niin kuin Islanders menee mulla niihin joukkueisiin, jotka tekee aina joka kaudella tai kauden alkaessa jonkun treidin. Ja sitten se on aina semmoinen, tiedätkö, niin kuin, siis se ihan semmoinen, että sä löytäisi jonkun rinkelin maasta, ja sit, niin kuin, missä on purkkaa, sä syöt sen silti. No. Siis semmoisia ihan, niin kuin, ihan hirveitä treidejä. Samaa tekee New Jersey Devils, samaa tekee Philadelphia Flyers. Ne tekee aina jonkun treidin, millä ei ole mitään väliä. Niin. Ja Islanders, sieltä löytyy vuodesta toiseen tämmöisiä pelaajia kuin Palmieri, Anders Lee, Sisikas. Tämmöisiä jätkiä, jotka mun mielestä, niin jos sä haluat olla voittava organisaatio, niin sun on pakko rebuildaa. Näitä olisi pitänyt rupea rebuildaa jo niin kuin monta kautta sitten, mutta vuodesta toiseen ne ottaa sen pikkuvelin roolin viitaten New York Rangersiin ja tavallaan hyväksyy sen, että okei, no meillä on niin kuin $100 halvemmat liput kuin tuossa naapurissa, mutta me ollaankin ihan perseestä, että sori. Että ei sillä ole mitään väliä. Mun mielestä nyt jos joskus Islandersilla olisi mahdollisuus ottaa se isovelin paikka tuossa niin kuin nykikamppailussa. No se olisi ihan niin kuin tarjolla siellä. Se olisi enemmänkin kuin tarjolla, mutta kun sulla on tämmöisiä niin kuin kentällisiä täällä kuin Fasching, Sisikas, Zyplakov. Se on tämän tyyppisiä kentällisiä Engvall, Bokvist, Gatcomb. Niin ei niin kuin millään. Ja sitten kun ykköskenttä on Palmieri, Horvat, Dukler, mikä on ihan ok siis silleen, että ei mitenkään ihan hirveä, mutta sitten sulla on kakkoskenttä on sitten, sulla on ne Leeds siellä ja sulla on ne Holmströmit siellä, niin ei ja millään. Nyt siitä lähti Nelsoni. Joo, niin ja Nelson lähti, mutta se oli hyvä, että sinne saatiin se Callum Ritchie ja se ykköspikki. Se oli arvokas. Se oli oikeasti arvokas. Mutta vielä enemmän mä oon huolissani tästä niin kuin, että sinne otetaan tämmöisiä jätkiä kuin D'Angelo nyt tässä vaiheessa sisään. Joo, ei silloin niin kuin... Miksi? Mitä mitään varten, kun ne on menettänyt sen paikan jo siellä playoffs-runissa? Minkä takia ne tuo D'Angelon sinne joukkueeseen? No, mikä arvo? Jäi mysteeriksi. Ihan siis niin kuin sä tuot sen valmiiksi niin kuin sekaseen porukkaan, missä voi olla kuitenkin ihan ok yhteishenki, mutta sä tuot sinne D'Angelo, joka tiedetään, että se on vaikea jätkä. Tuliko se jostain Venäjältä vai mistä se tuli? Taisi tulla jo, jos pelasi KHL. Sehän on myös semmoisen tietynlaisen ongelmapelaajan maineensa, että se on joka paikasta niin saanut lähteä. Mihinkään se ei ole pidemmäksi aikaa jäänyt. Ja... Se halutaan tuoda sinne niin kuin sekoittaa sitä pakkaa vielä. Ellei joku Palmieri ole puhunut aivan, tiedätkö, silleen lämpimiin, että otetaan sitä tänne, että se on mun hyvä kaveri.
niin en mä ymmärrä niin kuin mä en kanssa ymmärtänyt, että miksi se tuotiin, mutta se minkä takia mä tosiaan laitoin sinne ton, niin toikin pienellä, että nyt se tavallaan tehtiin oikeaan suuntaan tota hommaa ja sitten pienellä tuohon boostilla, kun sinne saadaan jotain tuotua sisään sitten lisää, niin tuossa on niin kuin, siinä on aineksia, mutta vaatii paljon vielä, mutta tuossa se oli musta noita deadlinein voittajia ja sillä saatiin kuitenkin tehtyä hyvin tonne se Ritsi. Mua harmittaa se Ritsi siinä mielessä, mä olin fiilistelystä tosi paljon tuolla, että olisi ollut kiva nähdä se niin kuin oikeasti hyvässä joukkueessa tuolla Coloradossa, että miten se olisi sinne istunut. Mutta niin. Colorado teki myös hyvin tuossa, että he haluaa nyt kamppailla tuossa. Ne näkee, että se ikkuna on auki, niin ne tosiaan vahvisti sitä kakkosentteri puolta sinne, tuomalla sen Nelsonin sinne, niin se oli mun mielestä hyvä kauppa silti molemmille. Ja taas kerran veskarit ihan ok. Sorokin on mun mielestä ihan ok. On. Ja sitten siellä on se, onko se Hogberg vai mikä se on se toinen? Varlamovi taitaa olla, mutta se taitaa olla loukkaantunut tällä hetkellä. Joo, mutta se Hogberg taitaa tällä hetkellä olla ylhäällä. Joo, Varlamovi on mun mielestä se on punalipulla. Mä oon laittanut positiivisia asioihin just Sorokinin ja sitten ylipäätänsä veskarikuvioon. Mutta sitten mä oon laittanut tänne niinku tämmöisen homman, että 50% jätkistä ulos. Se on ihan totta. Joo. Toi on ihan totta. 50% pitäisi saada ulostettua näitä jätkiä kokoonpanosta. Ja sitten mä oon laittanut myöskin miinukseksi tänne sen, että Islanders on täynnä pelaajia, ne pelaajat, jotka pitäisi ulostaa, niin ne on sellaisia pelaajia, että ei kukaan halua niitä. No. Niin kuin nyt sieltä lähti toi vaihossa tietenkin, me saatiin sitten Callum Ritchie ja ykköspikki, niin ne oli niitä pelaajia, mistä sai vielä jotain. Nyt niistä saatiin ihan ok, mutta... Joo, sillä Nelsonillakin niin se olisi ollut sitten vapaa pelaaja tämän kaudella, niin se oli tosi hyvä vastine, mikä sillä kotiutettiin, että tuossa tehtiin tosi hyvää työtä nyt mun mielestä tuossa deadlinella siitä, että toi antaa avaimia sinne, mutta oot ihan oikeassa siinä ja mä oon samaa mieltä siitä, että kyllähän tuosta pitäisi niin kuin puolet vaihtaa varmasti, mutta toi runko siellä on, se on asiallinen ja se vahvistuu nyt tuosta vielä sitten ton Ritchie ja sen ykköspikin ansiosta. Mutta vaikea saada liikutettua jotain Palmieriikin. Ilman, että sieltä tulee joku kutospikki ja mä en muista kuinka monta vuotta ne on vielä siinä vankeudessa sitten sen kanssa. Mutta sitten siellä on kakkosen keskellä kuitenkin tämä Pajot, mikä on niinku silleen väläytellyt. Mutta on sekin, ei sekään ole niinku, sanotaan, että jos niinku Jouni Nieminen sanoo, että markkinat määrää, kolmospikki ehkä maks. No. Mitä mä sanoisin. Mutta se on semmoinen perusluotettava perussentteri. Niin, perussentteri, mutta ei se mitään sadetta tee. Ei, mutta se on kakkosena. Duclairihan on siellä sitten kiertolaisena tullut Islandersille nyt. Duclairikin on aina välillä väläytellyt ja ollut tosi hyvä. Se on hyvin väläytellyt, mutta se ei oikein nyt tuntuu, että se ei tuossa Islandersissa vielä oikein istunut siihen. Joo. Hyvässä roolissa pelaa, mutta ei ole tuottanut. Kyllä, ja pieniä palasia on, positiivisia palasia on puolustuksessa. Mä oon tykännyt aina Dobsonista ja Pulokista. Romanovikin on, siitä on vaikea sanoa vielä, kun se siinä murrosvaiheessa tavallaan treidaantui tonne. Eikö se tullut Montrealista? Se tuli Montrealista. Joo, niin siitä puhuttiin, että se on tosi jotenkin taitava ja hyvä. Mun mielestä se näytti vähän niin kuin hitaalta. Ja siellä kanssa vähän tietty tasaisuus vielä puuttuu, että sieltä tulee sitä väläytystä, mutta se blokkaa hyvin ja se tekee välillä hyvin pisteitä, mutta siinä se on hyvä pakki se on, mutta silloin edellytykset vielä parempaan. Joo, no mutta se on mulla siellä 3 ja se on sulla siellä posissa jotain. No posissa mulla se oli niin kuin meni sinne nelosiin, eli mulla oli nyt posissani Dallasi, Ottawa ja Bostoni ja sitten mulla oli flopeissa oli Buffalo ja sitten mulla on 2 muuta. Mitkä sulla oli? Negapuolestani ollaan käyty Islanders ja Boston. Okei. Ja mulla on 1 nega vielä käymättä ja sitten poseista mulla on vielä 2 joukkuetta käymättä. Okei. Eli mennäänkö positiiviseen? No mennään sun positiivisiin. Mä oon nostanut tänne fiksun rebuildin Detroit Red Wings. Okei. Ja mä perustan sen siihen, että taas samalla tavalla kuin Ottawa. Kun Ottawassa on niitä omia nuoria jätkiä, on ne sitten tullut treidin tai varausten kautta, mutta ne on kuitenkin tullut hyvissä aikaisessa vaiheessa. Larkin, Raymond, Seider ja nyt esimerkiksi Marco Kasper, sitten on Edvinsson. Kyllä. Tämän tyyppisiä omia varauksia tai varhaisessa vaiheessa otettuja pelaajia, niin niitä vaalitaan, niitä pelaajia, ja niitä lähdetään rakentaa niin kuin tietyille positioille ja voittaviksi pelaajiksi tämmöisten jätkien kanssa kuin Patrick Kane. No nyt siellä on ollut Tarasenko, sitten siellä on ollut Compher.
Niin samalla tavalla kuin Ottava, ne on huomannut sen, että tietty määrä, annetaan niiden nuorten pelata paljon, niin tietty määrä pitää tavallaan ottaa sitä kokemusta samalla tavalla sinne. Ja se selkeästi toimii. Detroit on edelleen playoffs-paikassa kiinni, niin samoin kuin Ottavakin. Ja no nyt itse asiassa tosi hyvä nosto Detroitilta nyt tässä vaiheessa kautta on ollut se Elmer Söderblom. Joo, niin on. Siis se on, taitaa pelata kolmas vai onko peräti kakkoskentässä? On vähän heitellyt siinä eestaas. Mutta siis mä olin aivan siis suu auki, kun mä katsoin, kun se ei päässyt hirveästi pelaa ja kuitenkin kaveri pelaa viimeistä junnukauttaan. Joo. Ja tästä on muuta tullut myös kysymyksiä, että mitä tarkoittaa, kun pelaa viimeistä junnukauttaa, niin kerrotaan tälleen pähkinänkuoressa, että pelaajat, heille on 3 vuotta tämmöinen niin sanotusti ELC-sopimus, milloin joukkueet saa ilman, että heitä laitetaan Vibereiden kautta, niin saa tiputtaa alasarjaan AHL:ään ja sitten nostaa ylös ja eivät silloin mene palkkakattoon. Ja siinä on myös sitten maksimi, sitten minkä kokoinen se on, että se on tällä hetkellä taitaa olla 950 000 on ilman bonuksia, niin on se maksimisumma. Ja hirveä määrä koukeroit siitä. Eli vaikka olisit kuinka hyvä ykköskierroksen eka varaus tai muuta, niin ei pysty saamaan mitään 5 miljoonan diiliä alkuun, vaan alkuun voi saada maksimissaan sen 3 vuoden juniorisopimuksen, jota kutsutaan ELC-sopimukseksi. Sitten siellä on vielä niitä. Paitsi jos olet Panarin. Sekin sai muuten ELC-sopimuksen, kun se tuli. 1 vuoden, joo. Ja sitten niin. Siinä oli joku ihan älytön bonusjärjestelmä, mä muistan, miten se rakennettiin. Ja sitten siinä on vielä semmoinen niin sanottu ELC-slide, mitä voi muistaakseni tulla 2 vuotta. Eli se, että jos ykköskierroksen varaus esimerkkinä, niin sainaa heti sinne ja sitten se lähetetään sitten junnusarjoihin takaisin tai jonnekin alempiin sarjoihin ja se ei pelaa ylhäällä, niin silloin ne ELC-vuodet ei myöskään niin sanotusti pala sieltä. Joo. Siihen on erilaisia juttuja ELC-sopimuksessa se, että esimerkiksi jos sä varausvuonna niin kun teet sopimuksen ja nouset kokoonpanoon, niin sit sut voidaan tiputtaa vaan suoraan niin kuin alas, mutta sä et pääse AHL, vaan sä joudut junnusarjaan. Ja jos sä menet junnusarjaan, niin ei voida enää kesken kauden nostaa sieltä junnusarjasta takaisin NHL:ään. Siinä on tämmöinen sääntö. Ja se myös vaikuttaa sitä, että minkä ikäisenä tehdään se sopimus. Joo, siihen niihin slaideihin, että siellähän ei aina välttämättä edes joku pelaaja, joka varataan kakkoskierrokselle, niin se ei 2 vuoteen edes tee sitä sopimusta, että se sainaa sen vasta sitten 20-vuotiaana ja silloin sieltä yliopisto pelaajille omat koukerot. Ja ilman me mennään tuohon syvemmin, mutta siis nyt Detroitissa ollaan vihdoinkin herätty siihen. Detroit Red Wingshan jossain vaiheessa tunnettiin siitä, että ne ei antanut heidän omien junnojen pelata. Muistatko tämän? Joo. Muun muassa Teemu Pulkkinen on joutunut tähän koneistoon. Kyllähän se pääsi pelaamaan, mutta Detroittihan on pitkään tunnettiin siitä, että ne kypsytti ja kasvatti tosi hitaasti. Että se farmipolku oli tosi pitkä ennen kuin sinne pääsi. Mutta sitten kun sinne pääsi, niin sitten se monesti myös sitten rupesi tuottamaan sitten monesti tulosta. Kyllä, just näin. Koska ne oli tosi pitkäjänteisesti teki sitä kasvatustyötä. Joo, mutta tällä hetkellä Detroitilla esimerkiksi just Marco Kasper on päässyt nyt pelaamaan. Ja se on vähän samassa vaiheessa, kun mun tulee mieleen Minnestan tämä Rossi. Eli nyt on päässyt pelaamaan ja on päässyt pelaamaan tässä niin kuin murrosvaiheessa, siinä vaiheessa, kun tätä rebuildia vielä toteutetaan. Tarasenko tuskin pelaa ensi kaudella niin kuin Detroitissa, mistä ei voi tietää, mutta näin mä epäilen, että ei pelaa. Mutta kuitenkin sinne on hankittu tämmöisiä Patrick Kaneja ja Tarasenkoja, jotka antaa sitä kokemusta ja sitä leadershipia sille nuorelle porukalle, kun Detroit taistelee tällä kaudella vielä jopa playoffs-paikasta. Niin toi on mun mielestä niin kuin tervettä, upeata rebuildaamista. Ja sen lisäksi mä haluan nostaa yhden junnun, niin kuin Detroit on kuitenkin saanut upeita varauksia. Ehkä tulee ensimmäisen mieleen just Raymond ja Seider. Kyllä. Niin ne on tehnyt todella hyviä varauksia koko ajan. Se on tosi iso pala sitä rebuildia. Niin sieltä on tullut Sebastian Kossa jossain vaiheessa maalille. Ja sitten siellä on se pakki, tämä Edvinsson, ja sitten siellä on vielä se, joka pelaa Ruotsissa tällä hetkellä, pakki. Joo, voi hyvin olla. Niillä on aika paljon jostain syystä aina ruotsalaisia päätyy tonne, mutta kuitenkin Sebastian Kossa on jossain vaiheessa tulossa maalille. Niin siellä on sellainen terve pohja koko ajan tuon niin kuin rebuildin suhteen, ja nyt tämä on erilainen rebuildi kuin esimerkiksi Dallasilla. Dallas tekee sitä, että kun niillä on koko ajan se rosteri tavallaan hyvässä kunnossa, ja ne varaukset on hyviä, ja sinne tehdään koko ajan niin kuin fiksua työtä, niin Detroit tavallaan, se Detroitin käyrä kävi aika syvällä jossain vaiheessa. Ja siinä on tavallaan siis se mahdollisuus, että joku me lähdetään,
tekee semmoista niin kuin täyspuhdistusta tavallaan sinne joukkueeseen. Tai vaihtoehtona on se, että uskotaan niihin omiin varauksiin ja sitä kautta kun markkinoille vapautuu pelaajia, niin pistetään sinne semmoisia 3-6 miljoonan sopimuksia, jotka tuo sitä tukea ja leadershipia sinne meidän omille junnuille ja sitä kautta uskotaan siihen organisaatioon. Mun Detroit on tehnyt hemmetin hyvää työtä ja sanotaan ihan muutaman vuoden päästä, niin varmasti tulee olemaan yksi NHL niin kuin kovimpia joukkueita. Mä oon tuosta ihan ehdottomasti samaa mieltä ja toi on just hyvät perustelut siihen ja oikeastaan syy, minkä takia mä ehdottomasti olisin nostanut Detroitin tänne listalle, mutta kun mä ajattelin tätä nimenomaan siltä kulmalta, että tavallaan mitä tehtiin tuossa deadlineilla ja miten niin kuin siinä onnistuttiin tekemään, niin toi on ehdottomasti niin kuin noita top rebuild-joukkueita, miten ne on aikaisemmin sen tehnyt ja nimenomaan noilla, mitä ei tuossa oikeastaan mitään lisättävää tuohon, mitä sanoit. Niin ja toi on hyvä, että sä oot ajatellut enemmän ton rebuildin tuosta niin kuin trade deadlineista, koska mä oon ajatellut se enemmänkin, miten paha olo mulla on ollut tänään. Mutta jos me mennään, sun listaan aika pitkälti kohta käyty, eikö no mulla on täällä vielä 2 näitä, että eikö sulle jäi nyt sinne se yksi posi jäi vielä sanomatta? No anna tulla yksi nega tähän väliin. No tää nyt on vähän, niin mä oon laittanut sinne ton Carolinan. Okei, mielenkiintoinen. Ja ihan puhtaasti niin kuin nyt sen takia, että toi oli mun mielestä ihan totaalista sekoilua niin kuin koko toi homma. Että ensinnäkin se Rantasen hankkiminen sinne sillä, että sitä ei tehdään tuommoinen diili ilman, että siellä on vakuuksia siitä, että se saataisiin sitten allekirjoitettua. Ja sitten oli, no vähän otin tänne nyt myös sitä niin kuin tavallaan historiaa tähän mukaan poikkeuksellisesti, että jos ottaa huomioon tuohon sen Genselin. Ja sitten no nyt sinne pääsi aika kuivin jaloin nyt tuosta Rantasesta ulos lopulta, että sinne saatiin oliko pari ykköspikkejä. No paras mahdollinen tuli. Niin, että mutta siitä huolimatta, niin ne on menettänyt sen Netsasin tosta. Täysin samaa mieltä. Ja nyt kun tuohon lisätään vielä sitten se, että Rantanen ei halunnut sinne sainata, Gensel ei halunnut sinne sainata, niin tuossa on aika ikävä aura ton joukkueen ympärillä niin kuin siinä nähdään, että haluuko sinne pelaajat tulla. Näit sä sen kommentin, mikä oli laitettu tuossa, oliko se joku Carolinan organisaatio sanonut, että Carolinan on vaikea saada kiinnitettyjä pelaajia pitkällä sopimuksella tänne. En nähnyt. Joo, mutta siis ihan totta. Toi on hyvä nosto, nimittäin Carolina on tällä hetkellä, niin kun jos joku attuu tekemään hatu jossain vaiheessa, niin mä odotan, että sinne lentää asihattuun jäälle. No. Toi on niin kuin todella, siis siellä on munattu. Ihan totaalisesti. Ja sitten vielä se, että kun tuossa pitäisi olla se tavallaan ikkuna auki tällä hetkellä, jos ajatellaan, mä en edelleen usko siihen, että tuo joukkue menee kovin pitkälle, että varmasti menee playereihin, mutta siellä joukkueella on oltava selkeä usko siihen, että meillä on mahdollisuus mennä pitkälle. Meillä on mahdollisuus mennä päätyyn asti, kun sinne tuotiin se Rantanen ja tavallaan vahvistettiin. Mutta sitten sinne ei kuitenkaan deadlineilla saatu tuotua esimerkiksi sitä veskaria, minkä ne olisi kipeästi sinne mun mielestä tarvinnut. Joo, niin siinä mielessä niin toi on mun mielestä niin kuin yksi epäonnistujia tuossa, niin kuin, myöskin, vaikka saivatkin sinne hyvät varaukset, ja Stan Cowen on ihan mahtava pelaaja, mutta nähtäväksi jää, että miten se tulee istumaan sitten tuohon Carolinaan, onko pelaajaprofiililta semmoinen. Ja se, että haluuko sainata sinne vuoden päästä. Carolinalla toki on siihen oikeudet sitten, mutta sillähän on junnusopimusta vielä ensi vuosi mielestäni jäljellä. Joo, ja siis Carolina kuitenkin on monesti puhuttu nyt siitä uudesta pakistosta, mikä siellä on. No. Ja kuinka paljon sitä pakistoa laitettiin tavallaan uuteen uskoon. Niin ei se mun mielestä ole kyllä parantunut yhtään. Ei se olekaan. Ei tuo joukkue mun mielestä vahvistunut tuossa millään lailla. Että oli se parempi silloin, kun se Netsas pelasi siellä. Joo, toi Carolina on vaikea. Siitä on vaikea puhua, koska mä en tiedä, mikä siellä on vikana. No. Koska siellä on kaikki palaset sellaisia, että niiden pitäisi toimia. Mutta sitten ne ei vaan jostain syystä toimi. No. Et se on vähän semmoinen, että musta tuntuu, että jos sä tiedät näitä purkka-automaatteja, kun sä näet, että seuraavaksi, kun sä laitat sen rahan sisään, että seuraavaksi tulee punainen purkka, niin sitten tulee aina vihreä. Tää on niinku Carolina, mikä mun tulee mieleen. Mutta sehän on ihan hyvin osuva, koska ne on punaisia ja sitten niillä on välillä se on se vihreä paita. Joo. Niin, se on kaikki, välillä tulee vihreätä purkkaa. Joo, se on, jos joskus nehän pelaa niin kuin treeneissäkin tolleen, että niillä on punaiset ja vihreät, niin se on värisokeille kivaa. Joo, mutta se on semmoinen, niin kuin, nyt tulee tämmöinen taas ei maksettu mainos. Se on semmoinen ksylitolli jenkki, mistä niin kuin näyttää hetken hyvältä, mutta maku lähtee vähän helvetin nopeasti. Niin. Tosi hyvä mainos. Juuri näin. Tämä on muuten hyvä nostaa tämmöinen homma, kun toi Elastinen istuu mun vieressä tuossa Voice of Finlandissa ja silloin sponssi sinne. Kierroksia lisää. Eikö sitä oikein ollut sponssi? Eikö toi Pepsodentti, mikä silloin soi? Ihmeessä puheeksi. Joo, täytyy ottaa. Mutta hei, toi oli hyvä nosto ja ehkä Carolinaan ei kannata mennä sen suuremmin edes. Niin kun siellä on
vaan jossain vaiheessa mä luulen, että organisaatiotasolla pitää tapahtua isoja muutoksia, että sinne pitäisi saada enemmän semmoista kulttuuria, että niin kuin lähdetäänpä näillä palasilla ihan oikeasti voittamaankin jossain vaiheessa. Mä oon samaa mieltä. Joo. Tosta. Ja sitten mulla on täällä yhtenä negatiivisena vielä, no Penssi tuossa vähän niin kuin kurkistelee, että se olisi mulla, niin kuin mä laitoin sen lopulta sitten niin kuin neloseksi, mutta mä nyt, vaikka toi Penssi olisi ihan ansainnut olla tuossa sitten se 3 ihan helposti, mutta mä oon sinne kuitenkin laittanut nyt sitten Winnipegin. Okei, kerro mulle. Tää voi olla nyt se kanssa niin kuin, tää voi olla vähän yllättävää, mutta se, että ne toi sen Tanevin sinne, ne toi sinne sen vanhan ruunan Sennin. Joo. Ja ne ei saanut tuotua sinne, että sieltä mun mielestä edelleen puuttuu se kakkosentteri. Että jos ajatellaan, että mikä vaikutus tuossa saatiin tavallaan deadlinella tuohon joukkueeseen, että no toi Senni on hyvä kokenut puolustaja, mutta tarviko ne sinne niin kuin, sitä ne olisi tarvinnut sitä sentterivahvistusta, niin ei tuossa mun mielestä onnistuttu. Niin kuin, ja tämä on taas aivan puhtaasti se deadline edellä tehty, tämä on tavallaan deadline rebuildi. Joo. Niin miten vahvistat joukkuetta, että olet niin kuin mahdollisimman hyvissä, niillä on hyvä iskuasetelma, tuossa kaikki ikkunat on avoimena, mutta ei ne mun mielestä pystynyt, se, että varsinkin playereissa, jos haluaa menestyä, niin silloin pitää olla tosi hyvät sentterit. Niin tossa, niin ne ei pystynyt vahvistamaan mun mielestä, tuo joukkue ei vahvistunut tuossa deadlineilla siihen nähdä, mitä ne olisi tarvinnut, että nyt siellä Colorado vei sen Nelsonin, mikä muuten aika hyvin tuossa arvailtiin lepakkovuonna silloin, mutta paljon ammutaan, niin välillä osuu. Mutta ja Mrazekkikin osuu muuten hienosti. Sekin osuu hyvin, niin toi Nelson olisi ollut myös tuonne Winnipegiin semmoinen hyvä kakkosentteri. Ne ei pystynyt tuomaan sinne. Siihen mä perustan tuonne, että ne tavallaan epäonnistuivat tuossa deadlineilla. Joo, deadline, se voi olla myöskin se, että Winnipeg ei ole kovin seksikäs niin kuin treidikaveri. Niin. Siellä on, ne pelaa hyvin paljon semmoisilla palikoilla, joita ei välttämättä nähdä, että ne toimisi muualla. Mutta Winnipegin muuten toimii joukkueena niin kuin yllättävän hyvin. No. Mutta se ei vaan jostain, se on hyvin yhtenäinen porukka ja se on niin kuin, jotenkin, mun tulee mieleen, mä vertaisin sitä vähän ehkä niin kuin Vegasiin. Että Vegasissa on paljon myöskin semmoisia palasia, että miten noi voi olla noin hyviä tuolla. Ja se mun tulee myöskin just Winnipegistä mieleen. No. Mutta se, mitä positiivisia juttuja Winnipegissä on tapahtunut, niin esimerkiksi se Wheelerin, niin jos voidaan taas tehdä tämmöinen kryptovertaus, että myy oikealla hetkellä, niin Wheeleri myytiin täysin oikealla hetkellä pois. Joo, ja nehän on onnistunut niin kuin siinä sitten, että on puhuttu niin kuin siitä, että tavallaan ne on päässyt pelaajista eroon, jotka ei välttämättä heillä halua pelata. Että just No Wheeleriin oli ehkä, en tiedä pätikö siihen päti varmaan moni muu juttu. Mutta se meni toisinpäin, se oli pelaaja, kenen kanssa kukaan ei halunnut pelata. Nimenomaan, mutta sitten siellä on niin kuin Dubois on ollut semmoinen, Laine on ollut semmoinen, Trouba on ollut semmoinen. Kyllä. Ja ne on kaikki niistä on saatu kotiutettua sinne niin kuin hyviä vastineita ja pelaajia, jotka sitten on jopa halunnut sinne, niin kuin ainakin juttujen perusteella. Kyllä, ja Winnipegistä pakko nostaa 2 positiivista asiaa, niin toinen on edelleenkin Nikita Chibrikov, jota haluan nostaa, tulee, onko se paljon 4 peliä tällä kaudella, muistaakseni tehnyt 2 maalia tyyliin. Joo, se on kanssa, on Callum Ridgein, mikä tuossa mainittiin ja muuta, niin se on semmoinen hyvä tulevaisuuden mies. Kyllä. Varmasti. Että juuri näin. Kiinnostava junnu. Hei, mulla on 1 positiivinen ja 1 negatiivinen täällä jäljellä. Mitä sulla on siellä? No mennään nyt positiivinen tähän väliin, kun tuli toi Winnipeg nyt tohon, niin mä oon nostanut tänne positiivisten joukkueiden listalle Montrealin. Joo. Ja mun mielestä sama juttu, ehkä Montrealissa se rebuildi on toteutettu pikkusen eri tavalla kuin mitä mä nostin Ottavassa ja Detroitissa, että sinne on hankittu. Siinä on paljon samaa. Joo, on paljon samaa, mutta siellä ei ole hankittu niin paljon sitä semmoista ulkopuolista kokemusta. Eli Montrealista ei löydy niitä Patrick Kaneja tai Montrealista ei löydy sitä Girouta sieltä yhtäkkiä. Mutta se, mikä Montrealissa on mun mielestä tehty hienosti, niin ne on tehnyt semmoisen upean nuorennusleikkauksen noihin pelaajiin ja ne niin kuin antaa niiden toteuttaa sitä tietyn kurin alla kuitenkin aika vapaasti, vähän eri kuin Anaheimissa. Eli siellä on just Caulfieldi, sitten sieltä löytyy Slafskovski. Totta kai tässäkin täytyy muistaa se, että historia on semmoinen, että on päästy varaa tämän tyyppisiä pelaajia. Niin totta kai se rebuildi jossain vaiheessa tapahtuu, mutta Suzuki, sitten sieltä löytyy Laine, sitten sieltä löytyy Hudson. Ihan siis älyttömiä pelaajia jo nyt. Ja ne on suurin osa kuitenkin ihan junnuja vielä. Kyllä. Ja sitten sit siellä on muutama semmoinen palikka, jotka mun mielestä
tällä hetkellä huonontaa sitä joukkuetta, mutta ne ei ole niin kriittisiä, että niistä pitäisi päästä niin kuin välittömästi eroon. Ja mä oon niin kuin sitä mieltä, että esimerkiksi Laine sopii mahtavasti Montrealiin sen takia, että se on vähän semmoinen taiteellinen. Kyllä. Kun suurin osa kuitenkin tuosta joukkueesta on semmoisia ihan järkyttävää duunia tekeviä, semmoisia raketteja. Ja sitten oikeastaan ne pelaajat, jotka niin kuin tällä hetkellä mun mielestä ei ihan sovi tuohon hommaan, niin on Christian Dvorak ja sitten toinen, mikä tulee nyt vähän ruuna, niin Savardi. Niin ne on ne pelaajat tavallaan, jos jossain vaiheessa on päästävä ulos. Ja ainoa miinus siinä just, että Dvorakkihan on pari kautta jo yritetty vähän niin kuin kaupitellakin tuossa, mutta oikein niin kuin ottajia ei tunnu löytyvän. Mutta muuten toi on niin positiivinen ongelma, että sulla on nuori joukkue, joka tässä vaiheessa jo menestyy, niin ehkä niiden jossain vaiheessa olisi hyvä ottaa pari semmoista, että se niin kuin liideriä sinne sisään. Ja sitä kautta saisi vielä niin kuin enemmän tavallaan sitä boostia tuolle joukkueelle. Mutta Montreali näyttää hyvältä ja ne on tehnyt pitkää hyvää rebuildia, uskonut siihen joukkueeseen ja toi on niin kuin oikea tapa tehdä. Kyllä, tuosta on tosi helppo olla samaa mieltä, että sama taas tullaan tähän deadline-hommat, minkä takia sitä omalla listalla ei ole, että muuten olisi varmasti se yksi pelaaja, joka sieltä on pakko nostaa esille, ei ole mitenkään tuossa niin kuin tuloksentekoyksikössä, niin Armia on Joo. aivan älyttömän hyvä siinä Kyllä. roolissa, mitä pelaa. Toi oli minusta myös hieno juttu, että sitä, kun sekin oli vähän tuossa niin kuin ollut huhuissa ja muuta, niin toi selkeästi näytti toi Montreali, että se ei ole mihinkään lähdössä ja se on tärkeä heille siellä. Kyllä. Ja mä uskon, että se tulee jatkamaan vielä tuolla. Kyllä. Joo, ja hienoa, että jos jatkaakin, koska ja muutenkin sitten oli puhetta, että se Armian hinta olisi tosi kova, jos se liikkuisi. Joo, niin se pitäisi. Se on ihan pirun arvokas pelaaja. Joo. Ainoa sitten jossain vaiheessa mä mietin sitä, että se Matheson voi olla semmoinen, joka haluaa ulos. Että sitten kun se Hudson on jo nyt ottanut sen Mathesonin paikan siellä, niin Matheson voi olla jossain vaiheessa semmoinen pelaaja. Ja kuitenkin se diili on aika maltillinen, nyt se on jotain 4,8 miljoonaa tai jotain tällaista. Niin se saattaa olla semmoinen pelaaja, että hei vitsi, että mulla ei enää ole sitä kiekollisen pakin paikkaa. Ja kaikki taidot kuitenkin löytyy edelleen ole se Mä toivoisin, että se jäisi sinne, koska kuitenkin hyvä joukkue tarvii 2 hyvää pakkia ja siitäkin huolimatta, niin siellä, vaikka ei se ole se ykköspakki, niin sillä löytyy tosi hyvä vastuu, sieltä löytyy se kakkosylivoiman paikka. Ja toi on kuitenkin joukkue, millä on ihan kaikki edellytykset, tuosta sanotaan seuraavan 5 vuoden sisään, niin nostella kanisteria. Kyllä. Mä oon laittanut siellä 4 hyvissä rebuildeissä yllättäen kikkapojat Anaheim. Ja kikkapojat on ruvennut muuten pelaa, ootko huomannut? On, joo. Ootko muuten huomannut, että kikkapojilla ei enää hirveästi pisteitä, että ne olisi wildcardista mukana? Ei tule tällä kaudella riittää, mutta se on upea nähdä, että siellä on jotain tapahtunut Anaheimissa kuitenkin positiivisia asioita. Sen jälkeen, kun Segras tuli nyt Loukin jälkeen takaisin, niin onko Timolla joku fakta sinne, paljon kikkapojilla on pisteitä? 7 pistettä tuosta 4. sijasta. 7 divisioon. Niin, mutta kelaa miten hyvin ne on grindannut. No. Ja kikkapojathan voitti muistaakseni nyt viime yönäkin. Mutta hei, sit mulla on yksi joukkue vielä huonoihin rebuildeihin. No. Arvaatko mikä joukkue? En arva. No se on Pittsburgh. Joo, no se oli mulla täällä 4. Joo. Kyllä mä sanon, hei, että kun sulla on 10 miljoonaa Erik Karlsson siellä. No. Ja ottaa huomioon, että 19-20 kaudella -15. 20-21 kaudella -18. 21-22 kaudella -14. 22-23 kaudella -26. Ja nyt tässä vaiheessa kautta, hei, 24-25 kaudella ei olla vielä lähelläkään loppuun, -21. 10 miljoonaa kaudessa. Ja kyllä mä hetken katoin sitä, kun se tuli se, nyt ei liity Karlssoniin, mutta tavallaan liittyy. Ja tämähän liittyy se, mikä on, tai tulla siitä yhdestä klipistäkin, että kaikki munat niissä vanhoissa ukoissa. Niin silloin kun tehtiin se trade, missä Bunting lähti nyt tässä toiseen suuntaan, niin sitten sieltä sisään tulee sitten Shen. Joo. Ja katsot, mitä hoota, että kyllä. Mitä helvettä, että 36-vuotias vanha ruuna, niin miksi ne tuodaan tuohon niin kuin pakistoon ton tyyppinen, mutta se siirtyikin sieltä hyvin nopeasti sitten eteenpäin. Mutta hetken niin kuin ihmettelin, että mitä täällä tapahtuu. Että tuodaan yksi tommoinen lähes 40 pakki sinne, niin pitäisi rebuildata. Niin tääkö se on se tapa, mutta sitten vaikea kuvitella,
vaikea kuvitella, että jengit ei olisi ollut yhteydessä Pittsburghiin tuossa trade deadlineilla. Ja mitään, siis järisyttäväähän ei siellä tapahtunut. Jossain vaiheessa tuli uutisia, että Pittsburgh on aktiivinen kuuntelemaan tarjouksia kaikista pelaajista. No. Kyllä mä ihmettelen suuresti, että siellä ei ole tehty oikeasti mitään isoja liikkeitä. Siinä ei tehty juuri mitään. Mutta mä myöskin pystyn puolustamaan Pittsburghia yhden asian takia. Niiden prospektipuuli on ihan järkyttävä. Niin on. Niillä ei ole mitään hyvää tulossa. Jos sä oot Pittsburgh-fani, niin laita mulle viestiä, että ketä oikeasti mun kannattaisi seuraa Pittsburghin junnusta, koska mulle ei tule mieleen yhtään junnua, ketä mä McCarthy on semmoinen, mitä kannattaa sen seurata. Lisäksi, silloin niin kuin aidosti kanssa on mahdollisuudet olla, ja sitähän jo tälle kaudelle vähän povattiin toisko, mutta ei sitten ihan vielä riittänyt, mutta se on mielestäni semmoinen, milloin mahdollisuudet olla siinä on niin kuin se top 6 mies. Joo, mutta kyllä mä sanon, että positiiviset asiat on aika vähissä, niin kun ottaa huomioon, että täällä on muun muassa, ykköskenttä näyttää ihan oikeasti hyvältä. Raquel, Crosby, Rust. Siinä on oikeasti hyvä ykköskenttä. On todellakin. Se on todella niin kuin kilpailukykyinen. Voidaan verrata mihin tahansa joukkueeseen. Mutta sitten sulla heti kakkoskenttä on Novak, Malkin, Tomasina. No. Niin mä en niin kuin ymmärrä. Ja sitten myöskin mä sanon näin, että monen pelaajan kohdalla juna on mennyt jo, jos niistä haluttaisiin oikeasti jotain järkevää vastinetta. Nyt kun verrataan vaikka tätä trade linea, mikä nyt oli, niin siellä liikkuu paljon semmoisia ison profiilin pelaajia, jotka on ollut kovia ja jotka vielä saattaa ehkä pystyy tuottamaan semmoisia niin kuin järkeviä pistemääriä, auttaa joukkoja, mutta kyllä niissä liikkuu pikit vastineena. Ottaa huomioon vaikka Marchand, niin siitä liikkuu kakkospikki, mikä voi muuttua ykköspikiksi. Mutta sitten kun sulla on joukkue, joka on tässä jamas kuin Pittsburgh Penguins, niin jos sä pistät kaiken myyntiin, niin sulla on hirveä kasa pikkejä. Mitä sä teet niillä pikeillä? Silloin pitää olla tosi hyvä scouting-osasto, mikä sitten oikeasti pystyy varauksilla tuomaan sisään sinne niin hyviä pelaajia, semmoisia, mitä itse tarvitaan, tai semmoisia, mitä mahdollisesti voidaan sitten käyttää kaupantekovälineenä sitten. Niin eteenpäin, niin kyllä. Tavallaan hirveä sanoa, että ihmiset on kaupantekovälineitä, mutta niin se tuossa markkinassa menee. Siis valitettavasti se on vähän niin kuin, varsinkin siinä vaiheessa, kun pelaajat on jo siellä 35 plus, tai pelaajat on siellä niin kuin junnusopimusten tai juuri junnusopimuksen jälkeen tehdyissä diileissä, mitkä on jo joku 900 tonnia, niin kyllä se vähän semmoista, että se orjakauppaa on. Niin. Että niin kuin tosta noin painetaan jätkät vaan pitkin maailmaa ja toivotetaan hyvät pienet liittipeukut päälle. Että sitä se on. Mutta Pittsburgh Penguins on tällä hetkellä, siellä pelaa Kevin Hayes, siellä pelaa Acciari, siellä pelaa tällaisia pelaajia, niin se on niin kuin vielä kauheampi kuin Boston mun mielestä. Ja sitten ne palikat, jos Pittsburgh nyt laitettaisiin lihoiksi, niin tolla pelaajamäärällä ja niin kuin ne osoitteet, mihin ne menis, niin ei sieltä kauhean hyviä vastineet saataisi. Sillä Crosbylla saisi varmasti hyvän vastineen, ja se on semmoinen, mitä voi niin kuin vähän jopa kritisoida tavallaan sitä Crosbya siinä, että mä ymmärrän sen, että haluaa olla sitten sen saman seuran mies loppuun asti, mutta ei se millään lailla tavallaan palvele tota organisaatiota, ja se ei millään lailla myös himmentäisi hänen omaa arvoonsa, että se pelaisi jossain muualla kuin tuolla. Jos sä haluat auttaa organisaatiota, niin tee 2 miljoonan lappu. Niin. Ei se auttaisi sitä organisaatiota. Ei se auta organisaatiota, että sä teet kalliin jatkodiiliä. Mutta ei se tuossa tämän hetken pensissä, niin ei auta mitään, vaikka se pelaisi ilmaiseksi siellä. Ei autakaan, mutta Crosby on edelleen pelimies. Ihan täysin on. Tuossa ei ole montaa pelimiestä enää tuossa joukkueessa. Mietipä se, että jos Erik Karlsson laitettaisiin lihoiksi, niin ensinnäkin kuka ottaa Erik Karlssonin ja mitä siitä saisi vastineeksi ja kuinka paljon palkkoja sun pitäisi ottaa turpaan. No. Ihan älytöntä. Niin, mutta sitten jos tuossa verrataan niin kuin esimerkiksi sitä, että siitä Marsantista saatiin nyt se kakkoskierroksen varausvuoro, joka on ehdollisesti ykkönen. Ja Rantasesta saatiin sitten niin kuin todella hyvä pelaaja sisään ja 2 ykköskierroksen varausta. Niin kyllähän tuosta Crosbysta olisi saanut sen 2 ykköskierroksen varausta. Niin mikä olisi ollut tavallaan se parempi sen Crosbyn tehdä, se olisi itse saanut oikeasti sen aidon mahdollisuuden voittaa, palvella sitä rakastamaansa seuraa. Silleen, että sanonut, että hei, treidatkaa, mutta johonkin antanut vaikka itse sitten niitä vaihtoehtoja, mihin ja sitten, että se jengi olisi saanut oikeasti niitä rakennuspalikoita sisään. Nyt se hiipuu tuossa toi koko organisaatio ja se kättelee itsensä ulos sitten siellä niin kuin kyynel silmässä sitten sen viimeisen pelin jälkeen. Ja Malkinin kanssa samaan aikaan. Samaan aikaan sitten. Ja Letangin kanssa samaan aikaan. Ei niin kuin, ja ehkä Carlssoninkin kanssa samaan aikaan. Ja sitten ei ole niin kuin mitään muuta kuin hyvä mieli siitä niin kuin loppuvaiheesta, että toi ei tule voittamaan niin kuin tosi pitkään aikaa mitään toi
jengi, niin kuin se, että se vastavuoroisesti toinen vaihtoehto olisi ollut se, että olisi mennyt johonkin muualle, antanut sinne jengille ne rakennuspalikat, mahdollisesti itse voittanut vielä jossain, ja sitten tapojen mukaisesti niin sainannut sitten sen vaikka saamari 1 päivän sopimuksen sitten takaisin sinne, niin se olisi ollut koko elämänsä, niin ja tulee olemaan joka tapauksessa niin kuin penssin katossa se numero ja se on niin kuin heidän pelaaja, niin se ei vähentäisi yhtään sitä arvoa. No, tuossa nyt niin kuin jonkun tietyn paineen alla sinne on hankittu tämmöisiä pelaajia kuin Connor Timmins, sinne on hankittu Lisotte, sinne on hankittu Novak, Tomasino. No. Nämä on kaikki semmoisia pelaajia, että mä toivon kaikille hyvää, mutta mä en näe, että nämä parantaa sitä joukkuetta millään tavalla. Rebuildi on niin kuin, se on sekainen. Hyvin sekainen. Mä mietin pitkään tätä, niin kuin mä meinasin tämän, kun se on loppujen lopuksi sama, missä järjestyksessä nämä sitten niin on. Mä sitten niin kuin, tämä olisi ihan hyvin voinut mahtua tänne top 3, se olisi voinut mennä jopa top 1, mutta mä kuitenkin sitten niin kuin siihen nähden, että käytin myös huomioon vähän että miten on sijoitukset sitten liigassa tällä hetkellä ja toi Buffalo on tällä niin kuin täysin ansaitusti ja Winnipeg, Carolina molemmat tuossa niin kuin voittokamppailussa tietyllä tavalla, ainakin omasta mielestään pitäisi olla kiinni, niin sen takia mä pullautin tuonne ulkopuolelle. Että. Se on ihan ok. Mutta sen verran haluan vielä sanoa, sen lisäksi, että mä oon huolestunut Pittsburghin prospektipuulista, jota ei käytännössä ole olemassa, tai siellä on tämä yksi pelaaja ja ehkä Puustinen siihen päälle, niin kyllä se toi niinku veskarikaksikko, Jari ja Nedeljkovic. Ja, mutta se Blomqvistihan on siellä. Joo, Blomqvisti jätetään ulkopuolelle tästä vielä. Vaan. Mutta se on kiinnostava tulevaisuuden nimi ja silloin mielestäni ihan täydet mahdollisuudet olla sitten se tuossa se. Mutta se on veska. Niin, mutta se on se tulevaisuuden tavallaan se Luukkonen tai sitten joku Meriläinen tai kuka tahansa muu, joka on myöhemmin sitten se 5 miljoonan kaveri sitten muutamien vuosien päästä. Eikö Jarru käynyt vaivereilla? Taisi käydä, joo. Se kertoo jo aika paljon tällä hetkellä mun mielestä Pittsburghin tilanteesta. Jarru menee vaivereille, kukaan ei ota. No. Niin nyt siellä on paljon semmoisia pelaajia, vähän sama kuin Bostonissa, niin se juna meni jo. Että jos sä haluat treidaa niitä pelaajia, niin sä oot myöhässä. Nyt ei enää kukaan maksa niistä mitään. No. Toi on tavallaan niin kuin tosi huolestuttavassa vaiheessa ja puhutaan kuitenkin aika silleen historiallisesti niin kuin todella hyvin menestyneestä seurasta, niin kuin Pittsburgh. Sama juttu Chicagolla, sama juttu Bostonilla. Ne on kaikki semmoisia jengejä, mitkä on niin kuin nauttinut suuresta niin kuin menestyksestä jossain vaiheessa. Sama juttu esimerkiksi kuin Dallas, sama juttu kuin Tampa Bay Lightning. Ne on tehnyt ne samat jutut, ne on myös menestynyt, mutta ne on pystynyt kääntämään sen koko ajan voitoksen. Ja ne on tehnyt järjestelmällisesti hyvää duunia koko ajan. Nyt se näkyy, mitä Chicago on tehnyt. Nyt se näkyy, mitä Pittsburgh on tehnyt. Nyt se näkyy, mitä Boston on tehnyt. Ne ei tehnyt yhtään mitään. Ne on, tiedätkö, niin kuin, jos joku kysyy multa aina, että mikä on niin kuin se, kun sä teet yhden onnistuneen laulun, niin mikä on se niin kuin suuri virhe, mitä sä voit tehdä sen jälkeen? Niin mä sanon aina, että se on se, että sä lepäät laakereilla ja nautit kyydistä. Se on niin kuin se suurin virhe, mitä sä voit tehdä, se, että nyt mulla on hyvä biisi, mulla menee hyvin, hei mulla on bäkkärillä viinaa ja näin poispäin. Ja nyt nautitaan tästä meiningistä. Se duuni alkaa vasta silloin, kun sä oikeasti ekan kerran onnistut. Niin silloin sun pitäisi rupea jo miettimään niin kuin monta askelta eteenpäin. Ja näissä joukkueissa mun mielestä niitä ei ole tehty näitä asioita. On levätty laakereilla ja toivottu, että jos se Kreitsi pelaisi yhden kauden vielä. Toi pitää ihan paikkaansa. Muistaakseni Selänne sanoi joskus aikanaan jossain jutussa, mikä tavallaan liittyy vähän tuohon samaan, että no tietty rajusti on, että NHL on helppo päästä, mutta se vaikeus on pysyä Juuri näin. Eli silloin se vasta alkaa se homma, että kun joku tietty taso on saavutettu, jotta säilytetään se tai pystytään parantamaan, niin silloin se tosiaan vasta alkaa. Se on hyvin, hyvin sanottu ja kiteytetty. Kyllä. Hei, loppuun tämä halutaan päättää jonkunnäköisessä positiivisessa tunnelmassa. Te kävitte pelaamassa lätkää siellä Pirkanmaassa ja hyvän tekeväisyys tapahtumassa. Miten meni? Voititteko? Voitettiin 1 peli. Teikö maaleja? 0 + 0 on 0. Mutta se täytyy sen verran puolustaa Ville, että Villellä oli varaluistimet. Mä en mene ton selityksen taakse. Ei ollut varaluistimia eikä varaluistimia. Mutta oli hyvä tapahtuma. Oliko jengiä katsoa? Oli ihan supermukava tapahtuma. Kyllä oli mukavasti jengiäkin tullut paikan päälle ja
älyttömän hieno ilma, aurinko paistoi, tai ainoa minkä hankaluuden teki sit siihen, niin jää meni aika mössöksi. Okei. Et se oli ihan super. Niin lämmin vai? Joo, se ei oikein sopinut mun tämmöiselle raskaalle pelityylille. No hyvä, etten ollut pelaamassa. No, mutta toi täytyy pakko nostaa sieltä, niin Staminan Kaikka teki 1+1 meidän joukkueessa. Saako aplodeja Kaikalle? Hei, upeeta. Toi on mun mielestä hienoa, että niin kuin jengi uskaltaa järjestää tommosia ja kuitenkin pitää ottaa huomioon, että noikin tyypit, niin ne oli siellä ilman liksaa mukana tekemästä Kyllä, hommaa. kaikki täysin vapaaehtoisvoimia. Joku Staminakin niin on aika iso bändi, tiedätkö, niin kuin maailmalla. Joo, niin. kyllä. Siellä oli kaksi, oli Staminan kitaristi, oli Olkkosen Pekka oli pelaamassa ja sitten Kaikka. Joo. Kangasmäki oli myös sitten Staminasta siellä pelaamassa ja Kaikan bändi myös sitten soitti siellä jatkoklubilla. Hyljätyt, jos tykkäätte hardcore-tyyppisestä metallista, niin kannattaa ottaa haltuun. Oli aika väkevää kamaa. Hyljätyt, täytyy tänään Hyljätyt, todella kova. Okay. Ja sitten siellä oli Turbojugend-bändi oli myöskin ja oli kanssa erittäin väkevää musaa ja heidän joukkue voitti koko tapahtuman. Okay. Meitä oli 4 joukkuetta siellä oli ja tosi semmoinen niin kuin hyvän tekeväisyys, matsien kuuluukin olla, niin tosi semmoista hyvähenkistä. Joo, tappeluita. Joo, pää irti. Cut his fucking head off, niin kuin toi huusi aikoinaan toi Roman Vopat. Joo. Eikö se ollut toi Sedde niinku huusi? Rip his fucking head off. Rip his fucking head off. Ja se vaan nyökkää sen. Se on hyvä. Mut hei, tässä tää olikin pitkä setti. Tästä tulikin vähän pidempi kuin mitä suunniteltiin, mutta välillä on pitkä jauhaa, kun välillä on mukava jauhaa vähän pidemmänkin kaavan kautta. No. Saatiin hyvää vastakkaisasettelua. Oli hienoa, että meillä oli näin paljon eroavaisuuksia näissä rebuilding hommissa. Kertoo, kuinka typeriä jätkiä me ollaan. Mutta ei muuta kuin ensi kertaa ja ensi kerralla jotain, mitä se menikään. Aivan jotain muuta. Ensi viikolla ollaan kännissä. Taas. No niin, kiitos kun kuulit. Joo, ensi viikolla jotain ihan muuta. Moro. Moro. Moi.